Jeesuksen nimessä tänne pyhän hengen juhannusjuhliin Länsi-Lappiin Tornion parhaan Lohijoen rannalla. Jeesuksen nimessä. Ja kohta tulee iso kala Jumalan valtakuntaan Jeesuksen nimessä. Ja tänä iltana meillä on voiton ilta, sillä Jeesus on voittanut. Hän on voimallinen Jumala. Siunaamme tätä kylää, tätä kuntaa, tätä Länsi-Lappia aina Kemistä tuonne Kilpisjärven asti Jeesuksen nimessä. Ja haluamme, että Herran tulet syttyy kaikkialla Jeesuksen nimessä. Tässä ylistämme, palvelumme Herraa. Sitten tässä on pari todistusta, josta sitten Aulikki ja Veijo julistaa Jumalan sanaa, voimallista Jumalan sanaa, meillä on rukouspalvelu. Juhlat jatkuu huomenna, 4 tilaisuutta huomenna, myös sunnuntaina emme lopeta iltapäivällä, vaan ilta-aste painamme täysin. Amen! Jeesuksen nimessä. Halleluja! Sillä Herra on hyvä ja huomenna tulee vielä lisää väkeä Jeesuksen nimessä. Ja Herra haluaa sytyttää, joko herätykset alkaa, niin ne jatketaan 5 viikkoa sitten. Joo, niitä ei lopeteta aina. Halleluja! Joo, ja nyt jatketaan. Joo, voi mennä 5 vuottakin. Joo, niin kuin Steven Hillmanin Pensacola pitää yhtä viikonloppukokoussarjaa, niin hän saadaan 5 vuotta sillä saman pulpetin takana. Joo, Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumalalle. Joo, Maarit ja Harri on Jumalan lahja tänne Lappiin. Joo, nyt olette lainassa, mutta ei sitä tiedä ole katuttavilla tänne. Jeesuksen nimessä. Herra hallitsee, joo, näin se on. Amen. Hän on
TV7. Me siunaamme TV7 kaikkia lähetyksiä, joita katsotaan ympäri maailmaa. Kiitos, että olet laajentanut tämän valtavan Jumalan leikkuupuimurin kautta, Herra, evankeliumin leviää eri maihin. Halleluja. Kiitos Jarno Piipposesta, joka on tullut kaveroiden kanssa tänne ja lähettää tämänkin lähetyksen eteenpäin. Jeesuksen nimessä siunaa Jarnon todistus, joka nyt kuulemme. Jeesuksen nimessä. Amen. Istukaa, olkaa hyvä. Sitten jatketaan ylistystä. No niin, tervehdys myös minun puolesta. Mun todistus on ehkä enemmänkin semmoinen minisaarna. Kestää maksimissaan 4 tuntia. Päästään sen jälkeen nämä muut vauhtiin. Niin en ota roolia tässä enkä aikaa sen enempää. Mutta joo, tää on ehkä enemmänkin todistus siitä, mitä on oivaltanut tässä viimeisten kuukausien aikana, mistä on paljon saarnannut. Mutta vedetään tää tällainen minimuodossa. Mutta mä kehotan sua nyt avaamaan henkesi vastaanottaa tämän sanoman, koska kun sä oivallat ja ymmärrät tämän, tämä sanoma sisältyy siihen, kuka sinä olet, niin mikään ei pidättele sua. Ei mikään. Ei todellakaan mikään. Ja siksi sulla täytyy olla sydän auki ja henki auki, että sä voit vastaanottaa tämän sanoman. Koska tämä muuttaa sun elämän ihan varmasti. Mä kuulen aina paljon semmoista, että täytyy saarnata veren evankeliumia. Ja näin on. Ristin työtä, Kolkatan työtä. Mutta sitten, mihin se ristin työ ja mihin se veri meidät on lunastanut? Niin se meiltä monesti unohtuu. Me nautitaan kuulla veren evankeliumia, ristin evankeliumia, mutta mikä on se lunastus, mihin meidät on lunastettu? Se monta kertaa meiltä jää ja kohta paukkuu. Nyt turvavyöt kiinni. Oletteko valmiita? Oletteko valmiita? No niin. Ensinnäkin sellainen hyvä uutinen, tärkeä tietää, että sinä olet kuollut. Hyvä uutinen. Et elä enää sinä, vaan Kristus sinussa. Et elä enää sinä, vaan Kristus sinussa. Kristus on lunastanut meidät. Galattalaiskirje 3, 13 ja 14 kertoo tämän. Hän on lunastanut meidät. Hän on siis, jos sun auto menee lunastukseen, mitä tapahtuu? Sinä et omista sitä enää sen jälkeen, vaan vakuutusyhtiö omistaa sen jälkeen. Vakuutusyhtiö maksaa sitä korvauksen sinulle, eikö niin? Nyt Kristus on lunastanut sinut omakseen. Et elä sinä, vaan hän elää sinussa. Ja hän on lunastanut sinut. Ja mitä se tarkoittaa, jos hän on lunastanut meidät, niin se muuttaa meissä jotakin. Se muuttaa meidän identiteetin, mistä mä tulen jakamaan ihan kohta. Ja sitten se muuttaa meidän aseman. Ja se on se jälkimmäinen osio, minkä yritän tähän 10 minuuttia tiivistää. Ja ai että tää on hyvää, kerta nimittäin. Mitä minusta on sitten tullut? Jos minut on lunastettu Kolkatan kalliilla ristintyöllä ja Jeesuksen Kristuksen verellä. No ensinnäkin sun nimi on muutettu kokonaan. Sun nimi ei ole enää Matti tai Maija tai mikä ikinä se on. Tai sun nimi ei ole enää syntinen tai epäonnistunut tai mitä tahansa. Vaan sun nimi on Jesaja 62:4-5, että sinun nimesi on rakastettu. Sun nimesi on rakastettu. Voiko olla parempaa kuin olla rakastettu? Se on sun uusi nimi. Kolossalaiskirje 3:12 sanoo, että sinä olet valittu. Sinä olet valittu. Jumala valitsi juuri sinut jotakin tiettyä toimeen varten. Sitten 2. korintolaiskirje 5. luku sanoo näin, että sinä olet uusi luomus Kristuksessa. Se mikä on vanhaa, sitä ei enää ole. Katso, uusi on sijaan tullut. Ei ole enää se vanha Aatu. Vanha Aatu on kuollut ristillä. Hänet laulittiin ristille Kristuksen kanssa. Siellä on sun vanha Aatu. Sano sille, jos se yrittää nostaa päätään, sä oot kuollut. Come on, sut on haudattu, sä oot kasteessa noussut ylös uutena luomuksena. Se on sun asemas. Toinen juttu, Kolossalaiskirje 20 sanoo, että sinä olet täydellinen Kristuksessa. Sinä olet täydellinen Kristuksessa. Ei sussa ole enää virhettä, ei sussa ole enää vikaa. Mitä muuta täällä sanotaan? Galattalaiskirje 3:26 sanoo, että sinä olet Jumalan lapsi. Sinä olet syntynyt kokonaan uudestaan. Sinä olet Jumalan lapsi. Ikävä kyllä, en ole enää vain Veijon lapsi, vaan Jumalan lapsi. Se on ihan ok, että mä oon Veijonkin lapsi, mutta ennen kaikkea mä oon Jumalan lapsi. Mitä muuta? Roomalaiskirje 5:1 sanoo, että minä olen vanhurskas. En ole enää syntinen, minä olen vanhurskas.
vanhurskas, Kristuksen kalliin veren tähden, vaikka minä joskus lankeaisin syntiin, se ei tee minusta enää syntistä, vaan minä olen vanhurskas, joka nousee langettuaan, eikö niin? Syntinen jää märehtimään sinne ja saa tuomion, joutuu kadotukseen, mutta vanhurskas nousee jälleen ja menee iankaikkiseen elämään, halleluja. Mitä muuta? Täällä Jorma sanoi aikaisemmin, että me olemme pyhiä. Efesolaiskirja muun muassa puhuu, että minä olen pyhä, sinä olet pyhä. Mitä se pyhä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sinut on erotettu jostakin, jotakin toista varten, eikö niin? Sinut on erotettu parempaa käyttöä varten, sä oot pyhä, halleluja! Tää on sun identiteetti. Tää on sun identiteetti. Ensimmäinen Kolossalaiskirja 1.27 sanoo, että Kristus teissä on kirkkauden toivo. Sä et siis elä enää yksin täällä. Vaikka sä tässä lihallisessa majassa kuljet, mutta sä et koskaan ole yksin. Vaikka sä menet pimeimpään metsään, niin Kristus on sinussa joka tapauksessa. Mitä muuta siinä on luvattu? Efesolaiskirja 2.6 sanoo, että sut on asetettu taivaallisiin. Sut on asetettu taivaallisiin. Et elä enää täältä käsi, vaan taivaasta käsi. Ja mitä toi tarkkaan tarkoittaa? Se tarkoittaa, että sä istut valtaistuimella Kristuksen vierellä. Ja jos sä istut valtaistuimella, se ei ole vallaton istuin, missä sä vaan katselet, kun kaikkia olosuhteita tapahtuu. Vaan valtaistuimelle on asetettu valtaa, eikö niin? Sillä on valtaa, sinulla on valtaa toimia, halleluja. Sulla on valtuutus Kristuksen tähden. Mitäs muuta? Kolossalaiskirja 3.2-4 sanoo näin. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä, älkää siihen, mikä on maan päällä. Tehän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa, halleluja. Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa, onko parempaa olla? Et sä pääse enää Jeesusta karkuun, kun sitä on kätketty Jumala, halleluja. Yltäpäältä sisältä joka puolelta, sitä on kätketty Jumala, halleluja. Tää on hyvä. Oi, mitä muuta? Mitäs muuta? Sitten siitä asemasta, siitä mun piti puhua. Ensimmäinen Korintolaiskirja 3.16 sanoo, että sä oot nykyään Jumalan temppeli. Jumalan temppeli. Kerta kaikkiaan Jumalan asuinsia. Jumala ei enää asukaan jossakin telttamajassa tai kirkkorakennuksessa, vaan hän asuu sinussa. Hän valitsi asuinpaikakseen juuri sinut ja minut. Ja tää on mahtavaa. Mitä muuta? Toinen Korintolaiskirja 5.18 sanoo, sinä olet sovituksen viranhaltija. Ja tää vasta hyvä onkin. Mitä tarkoittaa, jos joku on sovittanut sinut? Jeesus sovitti meidät ristillä. Hän teki sen tärkeimmän työn, mutta hän asetti meidät hoitamaan tuota virkaa tässä ajassa eteenpäin, koska hän meni taivaaseen. Hän luottaa meihin niin paljon, että meidät on asetettu virkaan, aivan kun presidentti on omaksi aikakaudekseen asetettu virkaan, niin meidät on asetettu tähän sovituksen virkaan. Ja kerta kaikkiaan me tuodaan se sovituksen sanoma tämän maailman tietoon, halleluja. Oh, glory. Mitäs muuta täällä on? No, täällä on toinen Korintolaiskirja 5.20 sanoo, että sinä olet Jumalan suurlähettiläs, halleluja. Mitä se tarkoittaa olla suurlähettiläs? Suurlähettiläs ei mene tässäkään ajassa maailmaan sillä tavalla, että se vaan on siellä ja yrittää selvitä, vaan sille on annettu kaikki, mitä se siihen työhön tarvitsee sitä tehtävää varten. Silloin autot, silloin pankkikortit, silloin kaikki mahdolliset, silloin oikeudet tehdä sitä ja tätä. Ja lain noudattaminenkin on lähinnä ohjeellista. Halleluja. Ja jos Jumala on laittanut meidät suurlähettilään virkaan, niin eikö hän ole varmasti varustanut, että me voidaan se tehtävä täällä toteuttaa. Halleluja. Mitä muuta? Sinä olet taivaan kansalainen, sanoo Filippiläiskirja 3.20. Et siis ole enää suomalainen, ruotsalainen tai norjalainen tai venäläinen tai mikä tahansa. Sinä olet taivaan kansalainen. Sun passissa lukee taivas, halleluja. Mitä muuta? Tää ei loppu vieläkään. Matteus 5.13 sanoo, te olette maailman valo ja suola. Mieti, jos sinä, joka olet Kristuksessa, sinä, joka kannat Kristusta, jos sinua ei olisi täällä. Maailmassa ei olisi pisaraakaan valoa. Ei ole valoa ilman Kristuksen kirkkautta. Ei ole valoa ilman uskovia. Sinä kannat valoa. Ja sitten tää toinen juttu, että te olette maailman suola. Sä tiedät, että jos sä syöt suolatonta ruokaa, niin siinä ei ole ihan hirveästi makua. Ja mä kun on kokki kanssa entiseltä ammatilta, niin tiedän, että parhaistakin mausteista otetaan viimeinen maku sillä, että laitetaan siihen suolaa. Halleluja, parhaatkin mausteet alkaa maistua vasta oikein kunnolla, kun siihen lisätään vähän suolaa. Eli sinä olet maailman suolana, sä oot tuomassa makua tähän.
Mitä muuta? Johannes 15, 1-5 sanoo, olet totisen viinipuun oksa. Sinut on oksastettu johonkin, mihin sinä et alkuperäisesti kuulunut. Sinut on oksastettu Kristukseen. Sinut on laitettu kuulumaan johonkin, mitä sä et luonnostasi kuulu, mutta nyt kuulut. Halleluja. Ja sä kannat sitä voimaa, mikä sieltä juuresta tulee ja mikä tulee siitä rungosta, niin sinä olet osallinen siitä. Halleluja. Eikö tää anna aika hyvän mahdollisuuden sulle elää? No mitä muuta? Olet Kristuksen ruumiin jäsen. 1. Korintolaiskirje 12.2 kertoo tämän. No mitä tarkoittaa, jos sinä olet Kristuksen ruumiin jäsen? Mihin sinut on silloin asetettu suhteessa maailmaan ja mihin tahansa? Efesolaiskirje 1.22-23 sanoo, Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. No ymmärrätkö nytten, jos tämä ihmisbiologian tunti alkaa tästä? Pää, Kristus, ruumis, seurakunta, minä, sinä, rakkaat veljet, kaikki netin ääressäkin. Ja mitä täällä sanottiin? Hän on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle. Me olemme hänen ruumistaan. Kaikki on laitettu hänen jalkojensa alle. Glory! Eikö tää ole kerrassaan hyvä? No mitä siinä sitten vielä sanottiin? Efesolaiskirje 1.21 aikaisemmin tää jae. Kun meidät oli asetettu Kristuksen ruumiiseen yläpuolelle kaikkeen, niin minkä yläpuolelle? Käydäänpäs tämä vielä lopuksi läpi. Ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Alkaako tää sytyttää sua? Alkaako tää herättää uskoa? Come on! Come on! Kaikki nimet, jotka maailmassa tunnetaan, asetettu sun jalkojen alle, joka olet Kristuksessa. Sulla on hallintavaltaa, sulla on vaikutusvaltaa. Sä voit vaikuttaa täällä. Sä voit tuoda Jumalan suuruuden näkyville. Halleluja! Alkaaks tää upota kerta kaikkiaan? Kerta kaikkiaan. Mutta vielä viimeinen hyvä uutinen. Johannes 5.15 sanoo, en sano teitä enää palvelijaksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäväksi, sillä olen ilmoittanut teille kaikki, mitä olen kuullut Isältä. Jokainen, joka siis pitää hänen sanansa, pitää hänestä kiinni. Häntä ei sanota enää vaan palvelijaksi, vaan paljon enemmän. Palvelijakin on hyvä. Siinäkin on mahtavia ominaisuuksia. Mutta ystävä on jotakin paljon lähempänä. Ystävä on jotakin paljon syvällisempää. Ystävä tietää, mitä toinen ajattelee. Ystävä tuntee hänen sydämen asenteensa. Sinä olet tänä päivänä Jumalan ystävä. Halleluja. Eikö ole hyvä asema? Eikö ole innostavaa? Eikö ole kannustavaa? Eikö ole rohkaisevaa? Jos tänään nyt sait tästä kiinni, niin sun elämässä varmasti muuttuu ja sä kannat hedelmää, koska sut on oksastettu Kristukseen. Ja vielä ihan viimeisenä, toki on jo rullalla ja ääni lähtee, mutta ei se mitään, joko 10 minuuttia on mennyt, en tiedä. Mutta koska tämä evankeliumi, mistä on löytänyt tässä viime aikoina, se on vain jotakin sangen hyvää ja innostavaa. Se antaa ihan erilaisen mahdollisuuden elää kerta kaikkiaan. Kun ymmärrät, kuka sinä olet, mihin sut on lunastettu ja mikä hinta susta on maksettu. Ja se on nöyryyttä ottaa tää vastaan. Se ei ole ylpeyttä sanoa, ketä me ollaan Kristuksessa, vaan ylpeyttä on se, että kiertää se, mitä Raamattu päivänselvästi sanoo. Halleluja. Sitten mä haluan vielä sanoa sen, kun ollaan puhuttu herätyksestä, ollaan puhuttu Pyhän Hengen vaikutuksesta ja niin poispäin. Jos sinä olet yhden ainoan kerran täyttynyt Pyhällä Hengelle, Pyhä Henki ei ole poistunut sinusta, ellei sinä ole antanut Pyhälle Hengelle potkuja. Hän ei ole poistunut sinusta. Hän ei ole tullut myöskään sillä tavalla, että hänestä tuli 30%, nyt sinun, kun sä oot ollut sen verran harrasuskova, tai sinun tuli 50%, kun sä olit vähän parempi uskova. Ja oikein hurskas pastori saa 70-80%. Ei, hän tuli koko täyteydessään sinun ja vaikuttamaan sinun kautta. On enemmän kyse siitä, päästätkö sinä sen hengen vaikuttamaan sinun. Siellä Paavali sanoo myöskin, että älkää juopuko viinistä, vaan täyttykää hengellä. Se henki on jo sisällä meissä, meidän täytyy antaa sen täyttää meidän. Ettei se viini, vaikka voisi kuvitella, että se on tämän maailman murheet, huolet, tai ahdistukset, mitä tahansa, täytetäänkö me itsemme sillä, vai sanotaanko me joka aamu vaikka sille Pyhälle Hengelle, että tervetuloa minun elämäni, täytä minut jo tässä nyt, hallitse minua aamusta iltaan, vaikuta minussa aamusta iltaan. Sitä se tarkoittaa, sitä se tarkoittaa. Ja kun sä oot aina täynnä Pyhää Henkeä, niin sä et voi olla kuplimatta sitä kohta yli. Ja sitä Raamattu sanoo, että teistä on juokseva elävän veden virrat. Halleluja! Kymmenen minuutin saarnat
on parhaat. Nyt täytyy antaa vaan 10 minuutin saarna. Se on hyviä saarna. Nyt täytyy voiton laulu ottaa tapaan. Ja Jeesus on voittaja. Kiitos Herra. Nyt menee niinku vanhan liiton aikana. Noustaan ylös, palvotaan. Tää on melkoisen hyvä jatko tälle Lähde Jumalan pulppua. Eiköhän se pulpunut äsken aika hyvin. Laitetaan meihin jokaiseen pulppuamaan, annetaan siihen pyhälle hengelle mahdollisuus. Pulputaan kaikki oikein. Lähde Jumalan pulppuaavi, virta Herran täynnä on. Lähde Jumalan pulppuaavi, virta Herran täynnä on. Kuivan erämaan saa se hukkimaan, minne saapuu matkallaan. Kuivan erämaan saa se hukkimaan, minne saapuu matkallaan. Tuolta Jumalan virta saapuu temppelistä Karitsan. Tuolta Jumalan virta saapuu temppelistä Karitsan. Kaksoisvirran luo, pelastuksen tuo, sinut kantaa laineillaan. Kaksoisvirran luo, pelastuksen tuo, sinut kantaa laineillaan. Armo taivaan laskeutuukin, rauhas niin kuin virta on. Armo taivaan laskeutuukin, rauhas niin kuin virta on. Tuulen rientä luo, armo vettä juo, janossa se sammumaan. Tuulen rientä luo, armo vettä juo, janossa se sammumaan. Katsokaa itsaan, ristin Herra, uskon alkuun täyttäjä. Katsokaa itsaan, ristin Herra, uskon alkuun täyttäjä. Ei sun yksyt lyö, pelota ei lyö, turves rannan saavuttaa. Ei sun yksyt lyö, pelota ei lyö, turves rannan saavuttaa. Kunnia sinulle väkevä Jumala. Halleluja. Olette kaikki tervetulleita läheltä ja kaukaa Jeesuksen nimessä. Meillä on edes pariskunta tullut tuolta kaukaa Australiasta Kalajoelle ja nyt se on täällä ja Sami Finnillä tulee kertomaan, onko siellä Virtaan siellä Australiassa. Minkälaista herätystä siellä. Tervetuloa tänne. Lyhyt todistus. Istukaa hetkeksi, jatketaan ylistystä. Ensimmäistä kertaa täällä Lapissa. Joo, oli armeijan aikana sevettiarmeija. no niin. Joo, parempi armeija. Tuli tuossa mieleen, kun penkissä istuskeli tuossa lauluja lauletti, että niin saksalaiset Pomkkeen sanoilla, kun se sanoo, että uskovaiselle normaali elämä, niin norm on, että se on aina joka päivä täyttä pyhää henkeä. Aamen. Se mitä aion sanoa nyt, en tiedä tuleeko se 5 minuutissa, mutta se pitäisi olla kuulemma 5 minuuttia vaan, mutta sanon sen Jumalan kunniaksi. En mielellään menisi takaisin entiseen elämään, mitä mun elämässä mennyt ja tapahtunut, mutta pikkasen rauhoitan sitä, niin kuin sanon Jumalan kunniaksi.
Ja voi ilmoittaa sen, että Sydneyssä on kovat herätykset tulossa ja Hillsongin kirkko täyttyy aina vaan. Ja sinne ei tule ainoastaan satoja, mutta alkaa tulla tuhansia. Minun elämä oli aikoinaan mun kristitystä perheestä, eli uskovasta perheestä lähtöisin. Ja sillä Australian mennessä, niin nämähän kaikki tuli hylättyä. Ja erin tosi roskasta elämää, kun sanotaan. Juopon elämää, rakennuksella kävin kyllä töissä, mutta juopon elämää ja sitten menin huumeisiin ja muihinkin sorruja. Yhteen aikaan elin elämää jopa pahamainisimmilla paikalla Kingshorsilla Australiassa. Simo tietää varmasti nämä paikat. Sen pahempaa paikkaa sitten ehkä löydykään. Ja siellä gangsteria ja näin joukossa. Ja sitten enempää puhu mitä täällä tapahtui, mutta ne tapahtumat oli niin raakoja. Katuelämä on sitä, siellä ei pyytä armoutta, sillä ei annetakaan, sanotaan näin. Ja siellä mä huomasin yhtenä päivänä, kun siellä tappeluita kajulla ja hakattiin ihmisiä ja siellä kuoli ihmisiä kajulla joskus. Kerrankin katson, kun putkenpätkällä yksi hakattiin sinne katuun. Ja mä kävin vaan koittaa, että vielä kun Valtimo sykkii ja sitten kävelin pois muutama askeleen. Ja sitten mä niin pysähdyin siinä. Se oli ensimmäisiä kertoja, kun mun elämä lähti sillä niin tavallaan oikealle raiteelle, mutta en sitten väärille, mutta sitten oikeallekin. Pysähdyin ajattelen sitä, että tämä oli niin kuin jos televisiosta elokuvaa katsonut, että se ei saa ajatella mitä sillä tehdään. Se ei koskettanut mun tuntua enää ollenkaan. Mä olin turta ihminen sisällä. Ei mitään tuntua. Se vaan mitä mun ympärillä tapahtui, niin se ei koskettanut mua millään lailla. Ihan kun se ei ollut todellisuutta ollenkaan. Ja tämä kun mä tajusin, niin mulle tuli mieleen koti ja isä ja äiti usko ja kaikki nämä mitä kotona oli näin. No, se vei siihen, että mä aloin ryyppää enempi ja käyttää huumeita ja kaikkia näitä. Ja se vei siihen, että ne aloin sairaaloista heräille. Ja sitten lopussa vielä yhden kerran heräsin jopa hulluin huoneeltakin. Niin kyllä seuraavana päivänä mä sain nimen sitten viimein tolkutettua, kun oli me muistipois, niin huomasin, että mä olin väärässä paikassa, että mä olin vähän eri lailla hullu. Ja nythän mä oon sitten Jumalan hullu. Siksikin on sanottu. Mutta sanotaan kunniaksi, että se kerran sitten kun aloin raitistua siitä, kun laitettiin sieltä hulluhuoneelta sitten alkoholiparatoon. Ja se oli vähän niin kuin pakko mennä. Se on taas erikseen miksi. Mutta niin, sitten kun sieltä alkoi raitistua ja sitten menin semmoiseen kuin palvelupisteeseen Sydneyssä Stanley Streetillä. Ja siellä mä kerran sitten, kun oli aina näitä hautajaisia, niin mä papilta kerran kysyin, että monetko hautajaiset täällä vuodessa vietetään. Aina vaan rivit harvenee rakennustyömaallakin. Ja nuoria kavereita menee alta 40, alta 30, niin se on, että tänä vuonna on haudattu vuosien loppu ja tänä vuonna on haudattu 21. Kaikki on alkoholia, koti-ikävästä alkoholia, mikä on syynä kaikille. Suuri pettymys sydämessä ja muuta mitä niillä on. Ne ei oppinut englantia siellä monet eikä suomikaan alkoi tietysti unohtua ja ei ollut kavereita eikä muuta. Ja mikä liepeinen ryyppää. Joo, suomalaisia. Ja nyt sitten jäljestäpäin yhtenä päivänä mietin tuolla kotona, kun meillä on talo joen rannalla, niin mietin sillä näitä asioita, että kaikki nämä kymmenet ja kymmenet, ei ainoastaan 21, mikä oli silloin kysymys, vaan kymmeniä näitä suomalaisia rakennustyöläisiä. Mä sain selville niistä, ei yksikään tänä päivänä elossa. Ja mä aloin kyselee Jumalalta, miksi mä oon elossa? Se oli vakava tilanne. Mä olin Sydneyssä 15 vuotta, sitten kun uskoon tulin evankelistana ja 5 vuotta pastorina Sydneyn evankelisluisessa kirkossa. Eikö tuossa helluntai-kirkossa seurakunnassa. Sitten nyt on Kalajoella saarnaajana. Ja joskus nämä saarnat ja raamattutunnit, ja mä etupäänsä mun vastuulle jäänyt Kalajoen seurakunnassa raamattutunnit. Ja siellä alkoi lopussa tulee semmoinen vaihe saarnaajankin elämään, että se onko kuivia halkoja klapuaispinu. Se on vaikein kohta, kun tuntuu, että pyhä henki ei puhu. Ja se mitä haluaa sanoa, pyhä henki ei yhdy siihen. Jotakin on vialla. Mä menin ongelle sinne rannalle. Ja löin sitten istuun siinä. Ja mietin Jumalan ees, että minkä takia mä oon hengissä ja kaikki muut on kuollut. Koko sitä porukasta mulla tuli mieleen. Minä on ainut, joka on enää hengissä. Saatana yritti minut systemaattisesti tappaa ja tuhota. Ja siitä huolimatta tämä on Jumalan kunnia, kuinka väkevä
ja voimallinen Jumala meillä on. Kymmeniä ja kymmeniä nuoria miehiä kuoli. 10 000 kaatuu sivuiltasi, mutta se sinun satu. Jumala oli päättänyt toisin. Se ei ollut minun päätös, se oli Jumalan päätös. Ja mä sitten siinä rannalla ajattelin, mistä kaikista on kysymys. Niin yhä henkilö puhui mulle Filippuksesta ja kysyi multa, mitä sä arvelet, miksi hän pelasti Filippuksen ja miksi hän otti Filippuksen työhönsä. Pelasti hänet ja lähti hänet työhönsä. Ja mä olin Raamatusta tutkia sitä Filippusta. Filippus oli sydämeltään otollinen. Heti kun Filippus tuli uskoon, hän meni ja kertoi toisillekin, että mä olen löytänyt Jeesuksen. Kreikkalaiset tuli Filippuksen tuo hakemaan apua, ei kenenkään muu luota. Aina haettiin Filippukselta apua. Ja Filippus lähetettiin vielä Samariankin semmoiseen kaupunkiin, niin muutosopetuslapset ei olisi mennyt. Filippus meni sinne. Ja siinä alkoi selviä tämmöinen asia, että pyhällä hengellä täyttyminen, niin kuin Ponkke sanoi, että se on norm, niin kuin se puhuu sillä vapaalla englannilla. Että se on normaalia uskovalla ihmisellä. Se uskovainen ihminen aamusta täytyy pyhällä hengellä, koko päivän pyhällä hengellä täyttynyt, semmoinen uskovainen ei ole normaali. Ja siinä rannalla, kun minä olin, niin tuli selväksi mulle, kuinka tärkeää olla täynnä pyhä henki. Koska Jumala puhuu minulle ja näytti, miten Filippus meni hoviherrasin, Kantaksen hoviherran vierelle. Ja pyhä henki on se, joka vie sinut aina oikeaan paikkaan, oikealla hetkellä, oikeat sanat suussa. Ilman pyhää henkiä tämä työ jää tekemättä. Ja täällä kun mä nyt ollut mukana, niin mulla tuli mieleen myöskin, josta nyt en ala puhumaan, Raamattutunniksi muuten, 7 kohtaa Raamatusta. On semmoisia kohtia, että jos nämä kohdat, mikä tahansa seurakunta, yksityinen uskova ja seurakunta täyttää, niin ei voi olla mitenkään mahdollista, että herätys ei voisi tulla. Se tulee silloin. Ja näin kaikki vuodet Australiassa ollessa ja nyt täällä Suomessa 3 vuotta, mitä minulla eri seurakuntia nähnyt ja läpikäynyt ja seurannut niitä. Tämä on ensimmäinen paikka, mihin mä vasta muutama tunti sitten tulin tänne. Niin ensimmäisen kerran mä olen nähnyt pyhässä hengessä ja nähnyt todistuksissa ja lauluissa ja joka kohdassa sen ja huomasin tuolla penkissä. Täällä täytetään kaikki ne 7 kohtaa, tärkeää kohtaa, kun Raamatussa Jumala haluaa, että me täytetään, että herätys tulee. En ole kaiken sen arvoinen, mitä kerran puolestani tein. Mun kurjan syntisen ihmisen vuoks kaiken ristille vei. Niin täynnä rakkautta oli katseisi sun, vaik monet sua silloin pilkkasi. Myös täynnä rakkautta oli sydämesi, kun kaiken hyväksyit niin nöyrästi. En ole ansainnut mä rakkauttas, vain tuskaa tuottanut kun on. En ole kuunnellut sun neuvojas, silti vielä lähelläni on. Niin täynnä rakkautta on sydämesi sun, kun kaukaa mä saavun luoksesi. Niin täynnä rakkautta on myös katseesi, kun otat vastaan lapsisi. Niin paljon aikaa hukkaan tuhlasin, kun yksin etsiä mä yritin. Vaan huomata sain ilman sua mä en ole minkään arvoinen.
muualta mä saanut teen. Nyt annan sulle koko sydämen. Oi Jeesus, pyydän, vielä jäät hän lähelle. Jäät hän lähelle. Kansa, joka pimeydessä istui, näki suuren valkeuden, jotka istuvat kuoleman maassa ja varjossa, niille koitti valkeus. Siitä lähtien Jeesus rupesi saarnaamaan ja sanomaan, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Sokotorodo, sokotorodo. Herra, kiitos siitä, että sinun voimasi on meidän keskellämme. Herra, kiitos, sinun tulesi saa sytyttää jos suuremman liekin meidän jokaisen sydämessä. Herra, kiitos siitä tulesta, joka on tässä paikassa, joka lähtee leviämään ympäri Suomea ja ympäri maailmaa. Rakkaat ystävät, Jumalan pyhä henki puhuu tuossa penkissä. Mielenkiintoinen tilanne. Joudun, mä sanon ratkaisevan sanan 5 viikkoa. Pyhänkin sanoo, että jos tämä sana tulee, niin kerro tämä esimerkki Maria Ettermoodista. Oli nainen, joka oli herätyksen nainen. Hän meni pienelle paikkakunnalle, joka oli kuollut kyläpahainen. Se kylä oli niin kuollut, että kirkkokin oli niin kylmä, että ihmiset istuivat talvivaatteet päällä siellä, vaikka oli kesä. Ja tämä Jumalan nainen meni siihen paikkaan, joka oli täynnä epäuskoa. Ja hän päätti, että jos me halutaan, että tämä paikka tulee Jumalan ilmestyksen kohteeksi, niin hän sanoi, että 5 ihmistä pyydetään rukoilemaan. Ja me rukoilemme 2 asiaa. Ja se ensimmäinen asia on se, että me rukoilemme sitä, että Jumalan voima tulee ilmestymään syntisten ihmisten keskelle sillä tavalla, että he tietävät, että Jumala on voimallinen ja elävä. Ja Jumalan voima ilmestyy sillä tavalla tähän paikkaan ja tälle paikkakunnalle, että ihmiset kaatuvat kuolleena maahan Jumalan voimasta. Ja tämä seurakunta, 5 ihmistä ja Maria Ettermood, he rukoilivat tämän asian puolesta. Ja tiedätte, kun iltakokous alkoi. Iltakokous alkoi sillä, että ihmiset teki parannusta. Ihmiset tunnustavat syntejään. Ihmiset ovat valmiita siihen puhdistautumisen kautta, että Jumalan voima voisi ilmestyä siinä salissa sinä päivänä. Ja tiedättekö, mistä kaikki alkoi? Kaikki alkoi siitä sen jälkeen, kun Jumalan voima lähti ilmestymään. Pieni poika sai kokea, kun Jumalan voima lankesi hänen ylleen. Ja hän tuli saarnapöntön taakse. Ja hän lähti vaan kiittämään ja ylistämään Herraa. Sen jälkeen, että pienen pojan isä täyttyi pyhällä hengellä. Ja sen jälkeen Jumalan voima laskeutui sille paikkakunnalle niin väkevästi, että 5 viikkoa jatkettiin kokouksia sillä paikkakunnalla. Jumalan voima lankesi mailin kilometrien päähän se paikkakunnan ylle niin, että Jumalan voima näkyy jokaisessa paikassa. Ja tiedättekö, mitä se tarkoitti, kun herätyksen henki laskeutui? Se tarkoitti sitä, että Jumalan voima kosketti ihmisiä kodeissakin sillä tavalla, että ihmiset kaatui Jumalan transsissa. Oman kotinsa he pystyivät tekemään enää mitään, kun Jumalan kirkkaus oli heidän yllä. Janoatko sinä tätä? Haluatko sinä tätä? Se on mahdollista. Mutta kaikki on kiinni siitä, että meillä on puhdistautunut sydän. Sydän, joka on valmis tekemään parannusta. Sydän, joka on valmiina siihen, että Isä, tee sinä mitä tahdot. Ja ajatelkaa, kun herätyksen voima tuli. Se tarkoitti sitä, että ne, jotka pilkkasivat sitä, mitä Jumalan voima teki siinä paikassa, Jumalan voima kaatoi heidät kuolleena maahan. He eivät nousseet sieltä ennen kuin he tekivät parannusta. Tiedättekö, rakkaat ystävät, me ei koskaan saada pilkata sitä, mitä Jumalan henki tekee. Vaikka me ei ymmärretä, vaikka me ei ymmärretä järjellä, että voiko Jumala tällä tavalla toimia. Rakkaat ystävät, me ei koskaan saada pilkata sitä, mitä me näemme, mitä me kuulemme. Me tulee kaikki kunnia antaa Jumalalle ja sille, mitä Jumala on tekevä, miten Jumala on ilmestyvä. Rakkaat ystävät, kuinka moni on tänä päivänä lukenut sanomalehtiä ja huomannut, että Euroopan tilanne on aika katastrofaalinen tällä hetkellä. Kuinka moni tietää sen, että tällä hetkellä Englanti sanoutui irti EUsta. Kansanäänestyksen tulos oli tällainen. Ja tiedättekö, se tarkoitti sitä välittömästi, että Euroopan pörssikurssi on alhaimmillaan 30 vuoteen. Se tarkoittaa silloin sitä, että se vaikuttaa myös Suomen kansantalouteen. Se vaikuttaa monella tavalla, mitä me emme vielä ymmärrä. Me tulemme näkemään tämän myös meidän kansassamme. Ja rakkaat ystävät, Jumalan pyhänkin puhuu, että kerro tämä suomalaisille. Kerro se, vaikka se tietyllä tavalla voi lietsoa väärällä tavalla pelkoa. Mutta me eletään nyt
rakkaat ystävät, tässä ajassa, niin se tarkoittaa meidän kodimme kohdalla sitä. Me olemme varustautuneet Veijon kanssa siihen, että meillä on kaikki valmiina, että vaikka sähköt katkia, vaikka tämä talous romahtaa Suomen kansan keskellä, me olemme omavaraisia. Me olemme omavaraisia. Meillä on aggregaatit. Meillä on kaikki mahdollinen sitä varten, kun Jumalan voima tulee ilmestymään kansan keskellä. Mutta se tarkoittaa silloin sitä, että kansan keskellä myös pimeyden valta ja voima, se tulee lisääntymään viimeisenä aikoina. Ja rakkaat ystävät, Jumalan pyhänkin sanoo, oletko sinä valmis siihen? Oletko sinä valmis siihen? Oletko sinä valmistanut temppelisi sitä varten? Oletko sinä valmistanut sun kotisi sitä varten? Että me tulemme selviämään siinä ajassa, joka tulee, aivan kuin David Wilkerson profeetoi, maailman talous tulee järkkymään. Maailman talous tulee järkkymään ja se tarkoittaa myös pientä Suomea. Mutta rakkaat ystävät, meillä ei ole mitään hätää. Meillä ei ole minkäänlaista hätää, jos me ymmärrämme sen, että me olemme nähneet sanan ja oppineet näkemään itsemme sanan kautta, sanan sisällä, niin että Jumalan pyhän ja voima saa vaikuttaa meissä jatkuvasti, niin kuin monta kertaa on tänä päivänä tullut. Ja rakkaat ystävät, Jumalan pyhän ja voima meissä, se tarkoittaa silloin sitä, että sanan on täytynyt tulla lihaksi. Amen. Sanan on täytynyt tulla lihaksi. Ja rakkaat ystävät, Hebrealaiskirja 4, 1 ja 2 sanoo näin. Varokaamme siis, koska lupaus päästä hänen lepoonsa vielä pysyy varmana, ettei vain havattaisi kenenkään teistä jääneen taipaleelle. Sillä hyvä sanoma on julistettu meille niin kuin heillekin, mutta heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt, koska se ei uskossa sulautunut niihin, jotka sen kuulivat. Rakkaat ystävät, onko Jumalan sana sulautunut sinuun? Israelin kansan ongelma oli se, että sana ei sulautunut heihin. He kuulivat Jumalan sanaa. He kuulivat, kun Jumala puhui heille Mooseksen kautta. Mutta joka kerta, kun heidän elämässään tuli vaikeuksia ja vastoinkäymisiä, he unohtivat täysin sen, mitä sanassa oli sanottu. Rakkaat ystävät, tämä sama on Suomen kristikansan keskellä suuri ongelma. Ei enää ole aikaa siihen, että me istumme vain sanan kuulolla. Ei ole aikaa enää siihen, että kun meille tulee se ongelma, niin me unohdamme täysin, mitä sanassa on sanottu, ne valtavat lupaukset liittyen siihen tilanteeseen, missä sinä tällä hetkellä olet. Tiedättekö, vihollinen tekee kaikkensa, että sinä et uskoisi sanan lupauksia todeksi omassa elämässäsi. Minä sanon tänä päivänä, rakas ystävä, älä enää usko sitä, vaan anna Jumalan voima tuolla sun sydämeesi niin, että me ei enää leikitä uskovaista, vaan me eletään todeksi alkuseurakunnan aikaa ja elämää, että me elämme uskosta käsin. Ja rakkaat ystävät, kun jos sana ei sulaudu uskossa sinun sydämeesi, se sana, vaikka siinä olisi voima, se ei voi vaikuttaa sinuun. Rakkaat ystävät, kun me ollaan täällä, niin Jumala haluaa, että sinun uskosi yhdistyy sanaan tuottaakseen edelmää sinun elämässäsi. Jumala haluaa tänä iltana kysyä sinulta. Sinä palat tulta, sinulla on hengen voima, mutta mikä on sinun tilanteesi suhteessa Jumalan sanaan? Mikä on suhteessasi sanan lihaksi muuttuminen sinun elämässäsi? Se ratkaisee kaiken viimeisinä aikoina, tulevina päivinä. Olemmeko me niitä, jotka ovat voittajia Kristuksessa, että me selviämme sen, mitä tulossa on. Rakkaat ystävät, Jumala haluaa, että me olemme sanassa ahkeria, niin kuin sananlaskun 10. luku sanoo. Ja rakkaat ystävät, minä tiedän, moni kristitty ei pidä tästä, mutta minä ymmärrän sen, kun minä olen opettaja. Minä olen nähnyt, että kun jostakin täytyy selviytyä koulumaailmassa läpi, se tarkoittaa silloin sitä, että sen eteen on tehtävää työtä. Ei sanan lihaksi tuleminen tule automaattisesti. Ei sanan lihaksi tuleminen tule sitä, että minä Raamattua luen vain yhtenä päivänä viikossa. Se tarkoittaa sitä, että me syömme sanaa, me tutkimme sanaa, me mietiskelemme sanaa, me elämme sanasta käsin joka päivä. Se tarkoittaa sitä, jos me haluamme, että herätyksen voima tulee meissä esille niin kuin Maria Etterwoodin aikoina. Ja rakkaat ystävät, mielenkiintoinen Koreassa tällainen esimerkki. Jumalan Pyhähenki toi tämän asian esille, kun rukoilin Herran edessä. Ja Pyhähenki sanoi, että mielenkiintoista on se, että kun monessa seurakunnassa tänä päivänä rukoillaan sitä, että Isä, miksi meillä on niin pieni seurakunta? Miksi on niin vähän meidän seurakunnassamme Jumalan voimaa näkyvissä? Tiedättekö, Yonggi Cho kysyi eräältä mieheltä, joka sanoi, että minun seurakunnassani on vain 350 jäsentä. Kuinka sinun seurakunnassasi voi olla 750 000 jäsentä? Tiedättekö, mitä Yonggi Cho sanoi? Hän kysyi ensimmäisenä, kuinka paljon sinä päivässä rukoilet? Tämä mies sanoi 30 minuuttia. Hän sanoi, siinä on vastaus kaikkeen. Minä rukoilen 5 tuntia päivässä.
Rakkaat ystävät, sanan muuttuminen lihaksi. Jumalan sanan kanssa on vietetty aika rukouksessa. Se on mikä tuo läpi murro sun kuivaan elämääsi, jos sinä todella haluat palaa Jumalan tulessa ja Jumalan rakkaudessa. Ja rakkaat ystävät, Jumala haluaa, että kun sinä olet syönyt sanaa, sinä tutkit sanaa, sinä mietit sanaa, niin Jumala haluaa, että sinä lähdet myös elämään sinun elämäsi toteuttaaksesi niin kuin sanassa kirjoitettu on, että sinä uskot jo saaneesi. Siitä on kyse. Mitä se on tarkoittanut omassa elämässäni? Se on tarkoittanut sitä, että viimeisen 10 vuoden ajan Jumala on vienyt syvät koetukset läpi kysyen sitä, että uskotko sinä todella mitä sanassa sanotaan. 2003 oli tilanne elämässäni, jossa Jumala aloitti minulla sen, mitä tarkoittaa, että minä tutkin sanaa, minä syön sanaa ja minä uskon ja lähden elämään sanaa todeksi. Joensuussa oli hengellinen kokous, jota ennen Jumalan Pyhäkin puhui minulle. Mulla oli silloin silmälasi. Pyhäkin puhui minulle siitä, että tässä kokouksessa minä tulen tekemään sun silmillesi ihmeen. Sun silmäsi tulee paranemaan. Minä otin sen sanan sisälleni vastaan. Ja Jumalan palvelija, kun tuli rukoilemaan puolestani, niin siinä minä sanoin uskossa Isälle. Minä uskon, että Isä, minun silmäni ovat parantuneet tämän kokouksen aikana. Ja otin silmälasit pois. Näkö oli -2. Mutta tiedättekö mitä? Ei ne parantuneet siinä kokouksessa. Ei ne parantuneet niin, mutta Jumalan Pyhänkin sanoo, nyt lähdetään sanan kanssa liikkeelle. Minä sanoin sinulle, sinä tiedät Jeesuksen verihaavan kautta, minä olen parantanut jo sinun näkösi 2000 vuotta sitten. Uskotko sinä sen? Ja tiedättekö, Jumalan Pyhä lähti opettamaan 3 vuoden ajan sitä, että mitä tarkoittaa, että minä saan läpimurron Jumalan sanan kanssa itse siitä, että Jumala on parantanut minun näköni täydellisesti. Ja tiedättekö, se oli mielenkiintoinen aika, kun minä innostuneena sanoin Jumalan voimasta ja Jumalan valtavasta ihmeestä siinä kokouksessa. Minä kerron sen jälkeen seurakunnassa kaikille, silmästä oli pois, Jumala on parantanut minun näköni, vaikka sillä hetkellä se oli vielä tapahtunut. Mutta tiedättekö mitä Jumala opetti? Jumala opetti, että nyt tyttäreni käydään se uskon tie läpi. Mitä on, että sinä sanan ilmestyksen kautta, sinä syöt Jumalan sanaa niin paljon, että sen ilmestyksen kautta, kun se avautuu sun mieleesi ensin, se avautuu sun sydämeesi ja sen jälkeen se vapautunut hengestäsi käsi. Mitä se tarkoittaa, se sanan syöminen sillä tavalla, että sinä käyt sen itse läpi aasta ööhön. Ja tiedätkö, 3 vuotta meni siihen. Se oli 3 vuoden taistelu ja oli se välillä, tiedätkö, tosi noloa. Ihmiset sanoi, kun ajettiin autolla ja ihmiset sanoi, mikä tienviettä sillä on. No en kyllä kunnolla näe, kyllä se jotakin lukee, mutta en sanonut, että en vielä näe oikeasti. Koko ajan sanoin Jeesuksen nimessä ja veressä, minun silmäni on täysin terveet ja parannetut. Täysin terveet ja parannetut. Ja tiedättekö se päivä, kun meni silmälääkäri, kun Jumala teki se ihmeen. Se on kuule kova juttu, kun ajokortissa tiedättekö on valokuva, jossa on silmälasit. Ja kun minä menin silmälääkärille sitten 3 vuoden jälkeen, kun Herra parasi niin, että se oli ilmestyksen tasolla. Se oli näkyvässä se, että minun silmät oli täysin terveet. Kun menin optikolle ja optikko sanoi, hei, jotakin kummallista on tapahtunut. Sun silmäsi on ihan normaali näkö kummassakin silmässä. Oletko kaatunut? Oletko ollut pääsi jollakin tavalla? Sitten en ole. Jumala teki ihmeen. Ja tiedättekö, se on valtava, kun on optikolta todistus siitä, että mulla on täysin normaali näkö. Sitä tarkoittaa, rakkaat ystävät, meidän kaikkiemme elämän osa-alueella, että me opimme taistelemaan sanan kanssa. Koska se, mitä sanassa sanotaan, se on se todellinen maailma meillä uskovien elämässä, mutta se täytyy saada ilmestyksen tasolle. Se täytyy syödä, se täytyy tutkia. Ja rakkaat ystävät, se tarkoittaa silloin sitä, että me ei nautita maitoruokaa. Me ei nautita enää sitä uskoa silloin tällöin, vaan se on todellista elämää joka hetki. Ja rakkaat ystävät, Jumala on tarkoittanut niin, että me olemme enempi Jumalan henki kuin ruumis. Mutta tänä päivänä itse käymme sitä koulua myös läpi, että monesti se ruumis on taipuvaisempi vaikuttamaan meidän elämässämme kuin Jumalan henki. Ja rakkaat ystävät, me näemme tänä päivänä myös paljon sitä, että mistä johtuu se, että me teemme asioita pitkäkin linjan kristittyinä, joita me emme haluaisi tehdä. Jostain syystä me tiedämme, mitä sanassa sanotaan, mutta ei ole voimia siihen. Tiedättekö, se avain on siihen, mistä Veijo ehkä tänään tulee jakamaan enempi. En puhu muuta kuin se, että se avain on siihen, että niin kauan kuin Jumalan sana ei ole saanut tehdä mielenmuutosta sun elämässäsi, sinä et saa läpimurtoa niissä asioissa, jonka kanssa kamppailet tänä päivänä ja tänä iltana. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että kun sana on muuttanut sun
sun mielesi, niin kuin paljon puhutaan Jumalan sanassa, mielenmuutoksesta, mielen uudistamisesta. Se tarkoittaa silloin sitä, mitä enempi sinun mielesi on Jumalan sanan alamainen, sitä enempi Jumalan kirkkaus, Jumalan auktoriteetti ja arvovalta tulee näkyviin sinussa ja sinun kauttasi. Rakkaat ystävät, mitä enempi sana on muuttunut lihaksi, sitä enempi se näkyy. Ja kun me ollaan täällä tänä iltana, niin rakkaat ystävät, jollekin täytyy sanoa tämä sana. Ja me puhumme sitä, mitä me ajattelemme. Ja rakkaat ystävät, ymmärrämmekö me todella sen, että kaikki mitä sinä puhut ääneen, sinä profetoit omaan tulevaisuutesi asioita. Kaikki mitä sinä puhut ääneen, sinä joko luot elämää Kristuksessa tai sinä tuhoat omilla sanoillasi sun elämää koko ajan. Ja rakas ystävä, täällä on joku henkilö, jolle Jumala on antanut unelmatyön ja unelmapaikan. Se on odottanut sitä kuin kuuta nousevaa, mutta kun sä oot saanut tämän työpaikan, sä oot omilla sanoillasi lähtenyt tuhoamaan sitä työtä. Minkä takia? Koska se työ on ollut vaativa. Se on ollut haasteellinen. Se on ollut paljon ongelmia ja vastoinkäymisiä. Mutta Jumalan pyhänkin sanoo silloin nämä sanat. Lopeta se työn tuhoaminen omalla kielelläsi. Lopeta se asian tuhoaminen. Vaan ala kielelläsi puhumaan elämää. Ala puhumaan sitä, että tämä työpaikka on Jumalan antama työpaikka, jolle mulle oli näky, jolla oli tarkoitus. Minä julistan ja minä puhun sitä, että tämä työpaikka on menestys. Minä tulen olemaan siunattu tässä työpaikassa. Minä saan elätoni tässä työpaikassa. Kaiken mitä minä päätän, se onnistuu. Rakkaat ystävät, ymmärrämmekö me tämän omalla kohdallamme? Me emme pääse suun tunnustuksemme yläpuolelle. Joten älä tunnusta mitään, mikä on vastoin sanaa. Näytti miltä näytti. Tuntui miltä tuntui. Älä päästä suustasi niitä sanoja, koska se on profeetia heti oma elämääsi. Siksi kristikansa on tänä päivänä niin voimatonta, koska me puhumme niin paljon yli suumme. Me puhumme paljon sellaisia asioita, jotka on täysin vastoin Jumalan sanaa. Ja rakas ystävä, oletko ymmärtänyt sen, kun sanassa puhutaan paljon siitä, että meillä on valtava auktoriteetti ja arvovalta Herrassa. Mutta tiedätkö tämän tuolta lääketieteen puolelta? Jumalan henki ja sielu yhdistyy yhteen ihmistahdon avulla. Ja ihmisen sielu ja ruumis yhdistyy kielen avulla toisiinsa. Ymmärrätkö mitä tarkoitan? Jumalan henki yhdistyy sielun tahdon avulla. Kun me alistamme meidän tahtomme Jumalan sanan auktoriteetin ja arvovallan alle, silloin meidän sielumme on alamainen Jumalan hengelle meissä. Kun me alistamme meidän ruumiimme, meidän kielemme kautta Jumalan sanan alle, silloin meidän ruumiimme on alamainen Jeesuksen Kristuksen herraudelle. Ymmärrätkö? Se on tahto ja se on kieli. Ja rakkaat ystävät, nämä kaksi asiaa, kun me saamme hallintaan, me saamme nähdä, kuinka Jumalan sanan syöminen saa aikaan se, että se muuttuu todella lihaksi meidän elämässämme. Ja se tarkoittaa sitä, tänä päivänä Jumala etsii miehiä ja naisia, joihin Jumala voi uskoa suuria asioita. Mutta se tarkoittaa sitä, että Jumala kysyy sinulta, onko meillä tänä päivänä uskoa. Sillä ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen Jumalalle. Ja rakkaat ystävät, se ei tarkoita sitä, että sun on jotenkin erilainen tai erinomainen. Jumala kysyy vain sinulta sitä, oletko sinä uskollinen? Oletko sinä antautunut? Jumala käytti tavallisia miehiä ja naisia Raamatussa näillä alueilla, mutta Jumala näki, että heillä oli sydän, joka oli valmis antautumaan. Mutta monesti me kristikansana ajatellaan sitä, että se on Jumalan tahto, se on Jumalan asia saada minut uskomaan. Me kaikki muistamme Raamatussa sen esimerkin, jossa oli mies, oli kuuro mykkäpoika. Ja tämä mies kertoi Jeesukselle siitä, että opetuslapsetkaan eivät saaneet ajetuksi tätä mykkähenkeä ulos tästä pojasta. Jeesus sanoi, että voi teitä epäuskoisia, kuinka kauan tulee kärsiä teitä. Ja sen jälkeen tämä mies sanoi Jeesukselle, jos voit, niin auta meitä. Ja mitä Jeesus sanoi? Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Rakkaat ystävät, sinä päätät, uskotko sinä? Sinä teet sen sydämessäsi. Jumala ei voi päättää sinun puolestasi näitä asioita. Mutta se tarkoittaa silloin sitä, että Jumala kysyy meitä tässä ajassa, tänä päivänä, sitä, että millä silmillä sinä katsot. Ja rakas ystävä, kun me tänä iltana ollaan täällä, jos sinä haluat vahvan uskon itsellesi, jos sinä haluat, että Jumalan sanan voima saa tulla näkyviin sinun hengestäsi käsin, se tarkoittaa
silloin tänä iltana sitä, kun mä julistan. Sillä ei ole mitään merkitystä enää tämän illan jälkeen, mitä sinä näet luonnollisilla silmilläsi. Sillä ei ole mitään merkitystä, mitä sinä kuulet luonnollisilla korvillasi. Rakas ystävä, se on täysi-ikäisyyden merkki, että sinä et suostu kuuntelemaan mitään, näkemään mitään, mitä tämä maailman olosuhteet ja tilanteet yrittää syöttää näiden aistien kautta. Sinun katseesi on vain Jumalan sanassa. Sinun katseesi on vain Jumalan sanassa. Ja se tarkoittaa silloin antautumista. Se tarkoittaa silloin sanan syömistä. Ajattele, mitä Jeesus teki. Jeesuksella oli valtava voima ja valtava usko. Ja meillä on aivan samanlainen usko tänä päivänä suurempikin, jos me janoamme Jumalan herätystä. Ajattele, Jeesuksella oli niin valtava usko, että kun kuuli, että Lasarus oli kuollut, niin tiedättekö, Jeesus sanoi ne sanat tälle hänelle sisarelleen, että sun veljesi tulee nousemaan. Mistä Jeesuksella oli tällainen usko? Koska hän katsoi vain sanaa. Hän ei katso, että Lasarus oli kuollut. Hän ei katsonut sitä, että Lasaruksella olisi mitään sellaista, etteikö Jumalan sana voisi toimia. Jeesus herätti Lasaruksen alkuun nukkuvan miehen tai naisen sitä viereisestä huoneesta. Se oli pikkujuttu Jeesukselle. Tätä tarkoittaa usko tänä päivänä. Se tarkoittaa sitä, että meillä on se mieli, että me emme enää tänä iltana sano toinen toisillemme sitä, että Jeesuksen nimessä ja veressä minulla on kyllä selkävaiva kova, minulla on sitä ja tätä ja tuota, vaan kun me ollaan miehiä ja naisia, joilla Jumalan sana on se ykkösprioriteetti, niin me sanomme silloin sen, että minulla on kyllä selkä kipeä, mutta minä tiedän, että Jumalan sanan kautta se on parannettu. Minä tiedän, että pankkitili näyttää tällä hetkellä nollaa, mutta minä tiedän, että Jeesus tuli köyhäksi tehdäkseen minut rikkaaksi. Oli tiedättekö perhekunta, joka odotti vauvaa. Ja oli perhekunta, jolla oli lääkäri sanonut sellaiset sanat, että ei ole toivoa, tehkää abortti. Mutta tälle perheelle Jeesuksen nimessä ja veressä sain julistaa rukouspalvelussa sinä iltana, että minä olen uskovainen nainen. Ja minä en usko sitä, mitä lääkärit sanoo. Minä en usko, että teidän vauvanne on sairas, vaan minä uskon vain yhden sanan, mitä sanassa sanotaan. Ja siellä sanotaan sananmukaisesti, että Jeesus kuoli ja Jeesus kantoi myös tämän vauvan sairauden. Tämä vauva tulee olemaan täysin terve. Se oli perjantai-iltaan, kun tämä tapahtui. Ja tämä nainen soitti sitten tiistai-iltana sairaalakäynnin jälkeen ja lähetti sähköpostia. Ajatelkaa, tälle naiselle oli sanottu, nainen, joka odotti vauvaa. Nainen, joka kohdussa oli vauva, jolla oli sisäelimet vaurioituneet. Jolla oli tilanne, että sydänkammiot oli tällä vauvalla väärin muotoutuneet. Ja se mikä pahinta, tämän vauvan sydän oli kokonaan ruumiin väärällä puolella. Ja lääkärit oli sanonut kiireellisenä, me lähetämme Meilahden sairaalaan sun tutkimuksiin. Oli mitään muuta keinoa kuin tehdä abortti. Haha. Se oli perjantai-ilta, 3 päivää aikaa, ja kun tiistaina tämä nainen meni, tiedättekö sen Meilahden keskussairaala ja tehtiin ultraäänet ja kaikki muut. Jumalan pyhän hengen voima 3 päivää, se on Jumalalle aivan riittävä aika. Ja tiedättekö, lääkärit ihmetteli, oli edestä sairaalasta kuvat, tai nämä ultraäänikuvat, ja kun he menivät tiistaina sinne ultraäänikuviin uudestaan, niin tiedättekö, täysin terve vauva, täysin terveet sisäelimet, täysin terve sydän, joka oli siirtynyt muuten oikeaan paikkaan vasemmalle puolelle. Sitä tarkoittaa, että me pidämme kiinni uskon tunnustuksesta. Näytti miltä näytti, tuntui miltä tuntui. Rakkaat ystävät, tiedätkö mikä on paras keino iskeä vihollista vasten kasvoja? Se oli hyvä tuo antamispuhe. Ja se tarkoittaa sitä, että joka kerta tiedätkö, kun mun pankkitili näyttää miinusta. Joka kerta kun vihollinen yrittää sanoa mulle mun silmilläni, mun korvillani, että kyllä olet köyhä sanan julistaja. Ei ole mitään sulla pankkitilillä. Niin tiedättekö, heti kun saan ensimmäiset rahat, niin tiedätkö mitä minä teen? Minä kylvän Jumalan valtakunnan työn. Ja joka kerta Jumala on ilmestynyt. Joka kerta Jumala on tehnyt ihmeen. Ja rakkaat ystävät, täällä on sellainen henki tänä iltana, että Jumalan voima voi tehdä ihan mitä tahansa. Mutta tänä iltana sanon sulle, opettaja auktoriteetilla koulumaailmasta, Jeesuksen veren voiman kautta. Rakas ystävä, jos sinä haluat olla herätyksen kanava, niin rakas ystävä, sulje silmäsi, laita silmälaput, sulje korvasi ja katso vain mitä sana sanoo siitä tilanteesta, missä tällä hetkellä olet. Ja rakkaat ystävät, me ei anneta periksi niin helposti. Ei se tarkoita, että Jumala vastaa heti sinun rukouksiin, vaan se tarkoittaa sitä, että sinä joudut olemaan kestäväinen rukouksessa. Sinä joudut olemaan niin kuin ne 10 pakkoa
vakoojaa, 2 vakoojaa, kumpaan joukkoon sinä kuulut? Tiedättekö, on vaarallista, että meillä on epäuskoinen sydän. Me kaikki muistamme, kuinka 10 vakoojaa saa aikaan sen, että koko Israelin kansa joutui epäuskoon näiden 10 miehen takia. Mutta Jumala kutsuu tänä iltana Joosuita ja Kaalebeja, joilla on se uskon henki, jotka sanovat, että meistä on vain suupalaksi vihollisesta. Näitä miehiä ja naisia tarvitaan herätyksen kanavana tänä päivänä. Ja rakkaat ystävät, älä pelkää sitä, jos sen takia joudut kivitettäväksi, niin kuin Joosua ja Kaalebia yritettiin kivittää, vain sen takia, että heillä oli uskon henki. Heillä on uskon henki. Ja tiedättekö, se on vain siunaus, jos sillä tavalla tehdään, koska Jumala haluaa ilmestyä. Ja muista tänä iltana, kun ollaan täällä, tehdään tähän loppuun tällaisen kysymyksen sinulle. Oli nuori mies, jolla oli valtava rakennusprojekti, jonka hänen vaimonsa isä oli antanut hänelle. Tämä vaimon isä sanoi tälle nuorelle miehelle, että rakenna näillä rahoilla, jotka minä annan sinulle pankkitillisi, rakenna tähän paikkakunnalle talo, kaunis omakotitalo, tee sillä tavalla, kun sinä rakennusmiehenä näet parhaaksi tehdä. Ja tiedätkö, tämä rakennusmies, hän ajatteli, että on vähän laiha tilipussi itselläni. Minäpä otan osan tästä rahasummasta itselleni ja minä teen tämän pienemmällä rahasummalla jotakin sitten, mitä näillä rahoilla voi tehdä tähän omakotitaloon liittyen. Ja tiedätte, kun tämä omakotitalo tuli valmiiksi, tämä nuori mies oli käyttänyt halpaa työvoimaa, halpoja materiaaleja. Se vähän tietyllä tavalla ollut vilppi silmässä koko ajan. Ja tiedätte, kun tämä hänen vaimonsa isä tuli katsomaan tätä taloa, katsomaan missä kunnossa tämä talo on, niin tiedättekö, mitä tämä vaimon isä teki seuraavaksi? Minä rakastan sinua, vaimonia ja sinua niin paljon, että minä olen ajatellut tämän rakennusprojektin aikana, että tämä talo, jonka sinä olet rakentanut, minä haluan antaa sen sinulle. Kuinka moni meistä ajattelee sitä, että kaiken minkä sinä teet Jumalan valtakuntaan, sinä teet kaiken sen itse asiassa itsellesi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Amen. Ja sitten Reijo ja sieltä tulee muuten tulta. Amen. Minä pitelin koko aika penkistä alusta lähtetten kaavut tuonne, kun kertaa kaikki ja niin sellainen Jumalan kirkkauden voima, että me kyllä toivotan myös sinut, rakas television katsoja, oikein lämpimästi tervetulleeksi ja kutsun sinut myös todelliseen parannuksen tekoon sillä tavalla. Me koen tästä jo heti alkuhetkessä sanoa sillä tavalla, että sinä tunnet sydämessä piston, että minun taivaspaikkani ei ole varma. Niin oikein tässä heti alkuun. Siellä on monia television katsojoita, joiden sydän on hyvin ontuva ja olet hyvin ahdistunut ja pelokas ja tunnet sillä tavalla, että en ole varma tulevaisuudestani. Tänä iltana kun tässä ollaan, niin alkuhetkessä, että pääset Jumalan voimaan konkreettisella tavalla, niin Jumalan sana sanoo ihanalla tavalla, kun me syntimme tunnustamme, hän on uskollinen ja vanhurskas ja hän antaa meidän syntimme anteeksi. Kunnia Jumalalle. Abore kaare, kore kodoro, kandereina. Jeesuksen nimessä on valtava voima. Ja Herra, kiitos siitä, että tämä sana lentää läpi Suomen. Läpi Suomen. Tunnustat vain oman tilasi. Et ole vastuussa toisten tilassa. Olet vastuussa omasta tilastasi. Tutki oman sydämesi. Onko karstaa? Vaikka olisi uskoa yhtään, niin Raamattu sanoo, kun sinä pyydät, Jeesus, tule minun sydämeeni, anna minun syntini anteeksi. Minä olen tehnyt syntiä paljon, rikkonut sinun sanojasi ja sinun lakiasi, sinun sanasi vastaan. Tule Pyhä Henki ja anna henkesi minun henkeeni, niin että saan kokea tuo Jumalan voima vaikuttaa niin, että minun syntini pyyhitään pois. Sinä saat uuden elämän ja se mistä tuo Jarno aloitti, niin sinä pääset osalliseksi juuri tuosta elämästä, tuosta ilosta, tuosta riemusta, joka ei pääty koskaan. Halleluja, kiitos ja kunnia. Jeesuksen nimessä ja veressä, ystävä rakas television katsoja, sinä joka täällä olet, niin tunnusta Jumalalle ne asiat, jotka ovat sinulla sydäntäsi painavat syntinä. Ja Jeesuksen nimessä Jumalan palvelena julistan sinun kaikki syntisi anteeksi. Sinun tehtäväsi on vain uskoanne ja ottaa Jumalan armo vastaan. Ja ala tunnustaa, Jeesus on minun Herrani, tahdon tunnustaa tuota Jeesuksen herrautta ja hänen kuninkuuttaan. Jeesus on ottanut hallintavallan. En ole enää itseni oma, vaan olen Jeesuksen Kristuksen oma.
Halleluja. Ja antaudut. Et elä kuuntele kaikuja. Ystävät rakkaat, kun me elämme tässä hetkessä, on Johannes Kastajan juhla tämä, niin Johannes ei ollut kaiku, vaan hän oli ääni. Abore kare kandogora, Jeesuksen nimessä. Halleluja, ylistys ja kunnia. Raamatun paikka tässä, minkä luen, on täällä. Efesolaiskirjassa sanotaan, että Jumala on elämäksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne. Niissä te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan tahdon mukaan, sen hengen, joka nyt vaikuttaa tottelemattomuuden lapsissa. Heidän joukossaan mekin kaikki ennen olimme lihamme himoissa, tyydyttäen lihan ja mielen haluja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, on rakastanut meitä suuressa rakkaudessaan, tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme, tähden eläväksi yhdessä Kristuksen kanssa. Arvosta te olette pelastettu. Kunnia Jumalalle. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan ja asettanut yhdessä hänen kanssaan istumaan taivaalla, niin kuin Jappe tuossa puhuu. Tämä kertaus on opintojen äiti. Näin se vaan on. Kristuksessa Jeesus osoittaakseen tulevina maailman aikoina ylenpalttista runsautta armoaan hyvyydessään meitä kohtaan. Kristuksessa Jeesuksessa. Armosta te olette pelastettu uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Ettei kukaan voisi kerskailla, sillä me olemme hänen tekonsa luonut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niistä. Kunnia Jumalalle. Jos rakkaat, kun Jumalan rakkauden henki tullut, niin joskus se täytyy niin kuin tykki räjähtää, kertakaikkisesti ymmärretään, että meidät on luotu, ajatelkaa, hyviä töitä varten. Amen. Jumala loi meidät sitä varten, että me näemme, missä uskovilla on painolasteja, niin meidän tehtävä olisi mennä keventämään niitä taakkoja. Meidän tehtävämme, ajatelkaa tämä maailma, uskooko se meitä, kun me kristikansa tappeluja ja puhuu negatiivista toisista? Ei. Meidän tehtävä on sulkea korvamme kaiken pahan puhumiselta, vaan meidän tehtävä on mennä polville Jumala eteen ja taisteltava ja rukkoilla. Ja yhtä rakkaat, tämä uskontien kilvoitus, tämä on sellaista kilvoitusta, aivan samalla tavalla kuin me käytiin tuo lenkki tuo murtamassa nuo pirun systeemit tuolla, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan kestävät. Kyllä Jumala ties valitessaan, ketä hän lähettää sinne, että uuttanko me, vaan me puhuttiin vaan uskon sanoja, elämän sanoja, ja tämä sana on se, joka vie meitä eteenpäin ja ylöspäin. Ja sana on se voima, joka täyttää meidät voimalla. Me ei katsota itsemme, vaan me kiinnitämme katseemme Kristukseen. Ja aivan samalla tavalla kuin me täällä, tämä on niin kuin Raamattu puhuta hengellisestä harjoittamisesta on, tai ruumiillisesta harjoittamisesta on hyötyä vain vähän, mutta hengellisestä on hyötyä kaikkea. Niin kuin näitte, että Jappe on entinen huippu-urheilija, tai se kuule paikallaan pysy, ja se tulee se tökin, se on se voima, se kun Jumala saa kuule, ja kun aika annetaan, niin aina on se tavoiteaika, ja se, me muista Jappe oli ahkera ja tunnollinen sillä tavalla, että hän piti kiinni harjoitteluohjelmasta, ja hän saavutti hyviä saavutuksia. Jos rakkaat, sama on hengellisessä elämässä. Me ollaan kurin alasia sillä, että seurakunta on asetettu sitä varten, että se on pois valona ja sillä tavalla niin kuin suolana tämän ajan keskellä, että me oltaisiin kuulijaisia Kristuksen ruumiille ja seurakunnille. Ja ystävät rakkaat, silloin me saamme olla osallisena myös siitä sen seurakunnan hedelmästä, mutta tänä päivänä monta kertaa se, että se sana ei ole tullut sillä tavalla lihaksi, että me ei päästä siitä voimasta osalliseksi, kun me ei syödä sanaa ja me ei ole tavallaan niin kuin kuoltu. Meidän tulee kuolta. Silloin kun me kuollaan, niin jos joku tulee sinne asseen kanssa sanoo, että kuule, minä olen kyllä kuollut jo. Minua ei voi tappaa, minä olen kuollut. Minut on julistettu kuolleeksi. Mutta kyllä ei voi tappaa kerta kaikkiaan. Se henki, joka meissä on, se on elämän henki ja se on Jumalan rakkauden voiman henki. En enää minä, ei enää se oma eko elä, vaan se Jumalan henki. Sillä on tuska sieluista ja se ei halua olla kaiku, se ei halua kuunnella mitä
tämä maailma sanoo, vaan hän haluaa sanoa niin kuin Johannes, se oli ääni tämän ajan keskellä. Ystävät rakkaat, sen takia me julistamme, Jeesus on kunnian kuningas ja herrojen herra, ja hän on tullut vapauttamaan, ja se mitä varten me on täällä pohjoisessa oltu ja mitä varten me on niitä peitteitä tietyllä tavalla täältä hengessä otettu ja rukoiltu ja taistettu, niin kyllä me tiedetään uskossa mitä me tullaan tekemään. Me myös itse uskotaan, ja mitä me uskotaan me myös puhutaan, niin kuin siellä Paavali ihanalla tavalla sanoo, kunnia Jumalalle. Meillä ei ole taistelu, ystävät rakkaat, lihaa eikä verta vastaan. Täällä sanotaan ihanasti, että emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsemme maailman valtiaita ja taivaan avaruudessa pahoja henkiolentoja vastaan. Sen tähden sana sillä sanoo, että ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taistelun varustuksen, että voitte pahana päivällä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettua on pysyä pystyssä. Ystävät, katsotaan Jumalan sana, se varustus, että me varustetaan itsemme Jumalan sanalla ja silloin meillä on päämäärä, me tiedetään tarkasti mitä me mennään. Siihen kuuluu sen, että rakkikoirat haukkuu. No se ei haittaa, se on meidän ilomme, ajatelkaa. Se on kuule valtava ilo Jeesuksen nimen tähden, kun sinä kaiutat evankeliumia kuule satoihin sydämiin ja evankeliumit menee moniin maihin sillä tavalla, niin totta kai kaiut alkaa kuulua silloin, niiden tullokin kuuluu. Mutta jos me ymmärrämme Kristuksessa Jeesuksesta, kun meidät on kutsuttu, muistattako apostolitiassa moniko selvisi hengistä sieltä? Ei tänä moni selvitä, Johannes oli sillä tavalla jollakin tavalla pääsi näistä asioista, mutta se, että me joudutaan olemaan vainottuja, se kuuluu tähän niin kuin mukaan, mutta ajatelkaa, Jumalan voima on koko aika vain yhä suurempia ja suurempia. Yhtä rakkaat, ei voi kerskua millään muulla kuin Jumalan arvolla, mutta me on nähty Aulikingassa tosi valtavia asioita, mitä Jumala armossa on tehnyt. Me ei ole itse päästy paikan päin. On tullut työpaikkoja. On tullut täydellisiä sellaisia remonttia ihmisten sydämissä, vatsoissa, elimissä, että on veden vuorot loppuna. Monet on epätoivossaan soittana ja minä olen sanonut, että on onni, että on vastana, että se on, sinä kerran sinä olet pyytänä jotakin, niin minun vastuulta se on poikissa. Sinä olet pyytänä juuri sitä varten, sinä myös uskot. Minä vain julistan, että Jeesuksen nimessä, mitä Jumalan sana sanoo, että sinut on parannettu hänen haavansa kautta. Jos et ole antanut elämää Jeesukselle, niin anna se. Ja sitten kun me tiedetään, me synnytään, ystävät rakkaat, mehän synnytään Sioniin, Jumalan valtakuntaan. Me synnytään semmoiseen valtakuntaan, joka ei pääty koskaan. Jos ei ole syntiä, jos ei ole sairautta, kunnia Jumalalle. Halleluja. Herra haluaa oikein vyöttää meidät väkevällä voimalla. Sen takia Herra sanoo täällä, että seisokaa siis upeat totuuteen vyötettynä pukunanne vanhuskauden haarniska. Kunnia Jumalalle. Se on meidän pukumme, vanhuskauden haarniskattamme. Se päällä on jatkuvasti. Vaikka elämmekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan, meillä on taistelu lihaa eikä verta vastaan. Kyllä meitä vastaan tulee monet taistelu. Minä ei ainakaan ole sokkea. Minä en näe. Minä pidän vaan silmällä ja sen takia, että kun kaikesta rappaa lentää, ei tule silmä. Sillä meidän sota-asemme eivät ole lihallisia, vaan ne ovat voimallisia Jumalan avulla kukistamaan linnoituksia. Me hajotamme maahan järjenpääntävät jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan, ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuulijaisesti Kristukselle. Ymmärittekö mitä sanoo? Meidän tehtävä on vangita meidän ajatuksemme kuulijaisesti Kristukselle. Silloin kun me vangitaan, niin ajatellaan, että tulee sellainen mukava, rauhallinen, tyyni olo siinä, että me tiedän, että kuule, tapahtuu minun ympärillä mitä tahansa, että niin kuin minä ajattelen, niin minä olen. Minun ajatukseni on kätketty Jeesukseen, Jumalan poikaan. Minä tiedän, silloin minä olen turvassa, kunnia Jumalaa. Ja olemme valmiit rankaisemaan
kaikkea tottelemattomuutta, kunhan te itse olette ensin tulleet täysin kuuliaisiksi. Huomatkaa, mitä on silmienne edessä, jos joku on varma siitä, että hän on Kristuksen oma. Pitäköön myös mielessään, että niin kuin hän on Kristuksen oma, niin olemme mekin. Anteeksi rakkaat television katsojat, että tämä ei ollut käsikirjoitettu saarna. Nyt lähdetään puhumaan käsikirjoituksia. Jumala on antaja. Monta kertaa me ajatellaan sillä tavalla, että monet sanoo, että ne uskovat ottaa vaan ja ne kerjevät. Jos rakkaat, Jumala oli antaja. Jumala antoi ainoasyntyisen poikansa meidän tähtemme. Hän tuli köyhäksi tehdäkseen meistä rikkaita. Jos rakkaat, se ei tarkoita sitä, että meillä on koittelemuksia, taisteluja ja sotaa. Tuossa kun katon eilen illalla tuolta poikani poikaa ja ymmärsin jotakin hengellistä sodan käynnistä. Oli naama, naarmuja ja muttaa täynnä ja kolhuja joka puolella. Ja jos rakkaat, niin muistan monia sellaisia tilanteita, että meilläkin silloin kun Jappe oli nuori, niin kun piettiin kokouksia, se oli sellaisia tapaturmia, että Jappe kerrallisesti sairaalaan niin livakasti kerta kaiken, että tiedät kukaan pysynä oikein mukaan. Siis jouduttiin keskivän Herra auttoi sitä, että organisoin just kokouksen alussa, että Piru teki kaikkensa tuhotakseen ja estääkseen. Ja kun verta tuli niin valtavan paljon, niin pakko oli joutua kiireellä aikaa ambulanssia soittaa. Sen takia Japesta on tullut vauhtikassa, tulee vauhtia saanut pienestä lähtien. Ja rakkaat, nyt kun evankeliumi on kiire, niin rakkaat tiedän, että tarvitaan näitä vauhikkaita miehiä ja naisia, että evankeliumi voi saavuttaa jokaisen etsivän. Kunnia Jumalalle. Ja niin kuin se on tärkeää, että me pidetään mielessä se, että Jumalan sana, se on niin ja aamen, että ei Raamattu sanoo siellä hyvin selkeästi siitä, että ei Jumala ole sellainen niin kuin ihminen, että hän lupaa jotakin eikä tee, vaan se mitä Jumala lupaa, sen hän tekee. Silloin kun me antaudutaan Jumalalle, se tarkoittaa sitä, ei se ole sitä, että me luetaan vaan niin kuin tätä niin kuin romaania ja sitten muistellaan, että joo niin, sillä jossain on, mikähän kirja se. Raamattu tarkoittaa sitä, että me otetaan Jumalan sana omaan sydämeen ja annetaan Jumalan sanan tulla lihaksi. Kunnia Jumala. Siellä Hebrealaiskirjassa sanoo ihan 4.12, sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kun se erottaa sielun, hengen, nivelet sekä ytimet ja on sydänten, ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Nyt rakkaat, silloin kun Jumalan henki tulee meihin, niin me varoitaan vähän ajattelemastakin. Nyt rakkaat, mitä me ajatellaan? Mitä me ajatellaan? Me ollaan monen erilaisia persoonia ja Jumala käyttää meitä erilaisena sillä tavalla. Ketä milläkin tavalla. On tärkeää, että sinä uskallat olla se kuninkaallinen, mutta erilainen kuin toinen. Että ei me tarvita matkita toisiin. Me voidaan olla juuri niitä persoonia, jotka Jumala on antanut. Tämä jae osoittaa meille Jumalan sanan voiman, erehtymättömyyden, muuttumattomuuden. Sana ei koskaan epäonnistu. Me voidaan ihmisenä epäonnistua. Ja toi Japen saarna oli kyllä niin ytimekäs saarna, sillä tuli kaikki ne Raamatun paikat, että ne olisi vähän hihastaa vaan, että sen antaa pikkuisen enempi aikaa. Että isältä meni korvista moni ohi, että tuli se juolen tiesi. Kunnia Jumala. Kuitenkin vaikka näin on Jumalan sanan kanssa, se ei aina takaa, että sinä aina näkisit tuloksia. Vaikka Jumalan sana on näin. Mutta tämä sana tuottaa tuloksia ainoastaan silloin, kun työstät sitä, eli kun uskot ja toimit sen mukaan. Yksi rakkaus, se tarkoittaa sitä, että herätys joskus vuosisadan alussa, niin se ei ole samanlaista kuin se on tänä päivänä. Niilo Ylivainio aikana oli herätys ja ei sitä kaikki tykää, että se oli näin, mutta näin se vaan oli. Ja rakkaat, aivan samalla tavalla kun me oltiin Etelä-Afrikassa tässä just tuonottain tultiin, niin 12 tuntia kesti kokous. Haluatteko te tätä, että Jumala vuodattaa henkeä? Me halutaan.
minä huomasin, että Jorma on kyllä sisukas mies sillä tavalla, että jos pitää päätettä, niin se onnistuu. Ja jos me rakkaat, me ollaan samassa tiimistä ja tähän tiimiin otetaan helluntalaiset, tähän tiimiin otetaan vapaakirkolliset, tähän tiimiin otetaan luterilaiset. Ja niitäkin, jotka ei ole missään, niin tähän tiimiin sopii. Ja jos me rakkaat, avain on se, että kun Jumalan henki saa tulla sinua. Silloin kun Jumalan rakkauden henki tulee, niin me huomataan yksi asia. Kun Herra on täyttänyt itseeni sillä tavalla päivittäin. Joskus Jumala antaa niin humalan, että tuntuu, että ei seisallaan pysy. Niin ei tämmöisiä niin kuin niin kuin sanotaan, että on se ja se seurakunta. On totta kai ne tärkeät on kasvupaikat, mutta hengen rakkauden Jumalan köysillä, kun me on köytetty Kristukseen. Just rakkaan, kun me katsotaan, kun puli ukko ja katsotaan, että voi se on minun veli, niin minä rakastan sitä niin paljon, että minä tahdon tehdä kaikki. Niin minä hakkaamaan sitä enää, vaan minä haluan herätellä sitä rakkaudesta, vähän syömään. Ja kuule, voisitko jollain tavalla tästä, voitaisiko yhdessä nousta, että minä otan sinut selkeä paikka ja kannan sinut. Rakkaus ei syytä. Rakkaus ei muistele kärsimänsä pahaa. Ystävä rakkaat, jos me on itse saatu kokea Jumalan rakkautta, niin emme ole osoitella veliä eikä sarjaa. Ei sormella eikä millään. Me ei haluta ajatella. En tiedä, miksi tuo ihmisen tilanne on noin. Mutta minä haluan siunata ja rukoilla, että Jumalan armo saisi täyttää niin, että hänestä voisi tulla myös ihmisten kalastaja. Mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Efesolaiset 3:20. Ajattele Jumalan voima. Sinä rakas television katsoja, joka otit Jeesuksen tänä ensimmäisen kerran vasta, niin ajattele Jumalan voima vaikuttaa sinussa. Ja ajatelkaa, tässä on meille mies, joka Etelä-Afrikassa, niin vaikka oli monta vuotta ollut uskossa, niin hän järjesti kaiken keskellä parantumiskokouksia. Siellä kuule kainalokeppejä, kuule lenti. Ne heitti pois, kun ei tarvitse. Tää vaan kuule veli lähti rukkoilemaan niiden puolesta ja Jappe oli nuorena esimerkkinä, meni ensimmäinen siinä, että kun hän tässä reutopaa, niin pannaan nuo jäsenet kohdalle. Ja näin Jumala toimii. Jumala ei katso henkilöä. Hän katsoo sydämme ja Timo on niin rakas veli meille tänä päivänä, että meistä tuli äkkiä semmoisia veliä, että kun me en olisi kysynyt, että minnekä se kuuluu. Me heti vaan tähän Kristuksen ruumiin jäsen ja mulle se riittää. Joskus, ystävä rakkaat, voi olla näin, että metätysseurassa on enemmän rakkautta kuin nimi kristillisessä järjestössä. Ystävä rakkaat, Jumala odottaa sitä, että sen takia me erikoisesti puhutaan parannuksen saarnasta. Me jo saarnataan samoa itsellemme. Me puhutaan sen takia itsellemme, koska me on jouduttu päivittäin kuolemaan itsellemme, tekemään parannusta, antamaan elämämme elävänä uhrina Jumalalle. Se on meidän järjellistä Jumalan palvelus. 2 Korintolaiskirjeen 2:14. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa, ja meidän kauttamme joka paikassa tuu ilmi hänen tuntemisensa tuoksu. Sitten rakas, minä kysyn sinulta, kun sinä menet maailman keskelle, oletko sinä Kristuksen tuntemisen tuoksu? Oletko sinä oman seurakuntasi keskellä, kun sinä olet, niin vietkö sinä sen tuoksun sinne? Arvosteletko sinä pastoria ja kritisoitko sinä vanhimmistoa? Vai oletko sinä itse se tuoksu, että sulla on se sydän, se mieli, että minä tahdon seistä paimeneni rinnalla, rukoilla hänen puolestaan. Niin kun kuultiin, mitä Aulikki sanoi, avain on yksi rakkaat, me viivytään Jumalan edessä, etsitään Herraa. Ja sen jälkeen, kun me Jumalan ääni kuullaan, ja Jumala puhuu niin kuin meille puhuu tuosta korvatunturista, me ei kaikuja ole sen jälkeen kuunneltukaan. Olipa se kuule joku mikä tahansa asia, jos Jumala sanoo. Aina samalla tavalla kuin toistakymmentä vuotta sitten, niin jos mä kaikuja kuullut, niin olisin varmasti mietin, missä olisin. Monet uskonnolliset ihmiset, että oletko se ihan niin kuin, että siis tämmöinen Korpijaakko, joka on esikoulun käynyt 20 vuotta metsurina, että sinusta televisio saa. Minä en edes ymmärtänyt mitä. Pyhä Henki kerran mä oon sanottu kuulla, että
sinun pitäisi hommata televisio, tämmöiset vehkeet ja muut. Ja jonkun takia vaan jouduin nyt puhumaan sinne, että muutti kuulua, eikä voi minä itse. Että hommaa televisiolaitokset. Minä en ymmärtänyt tekniikasta mitään. Minä vaan sanon Herralle, että joo, että mulla ei ole vielä rahaa. Mutta Pyhä Henki sanoi, että sinä olet terve mies. Mitä minä ymmärsin, että teillä oli siinä esikoulussa, tuli metsurin, niin minä hakkasin puita eteen ja 20 000 maksanut. Minä sain koko rahat, että minä ostin ja sen jälkeen alkoi televisiouraa. Ajatelkaa, lähetin ensimmäisen ohjelman Kanadaan. Ja ajatelkaa, siunasi viikon tein sitä ohjelmaa. Nyt ymmärrän vähän tästä tekniikasta enemmän kuin toista sitä vuotta kameroihin takana auto, että mikä valtava show siellä takana on, hirvittävät hommat. Niin kun sitten nämä asiat, minulla oli se näkyy, että näin minä teen ja näin minä lähetän sen ja kuinka ollakaan sieltä tulee henkilö sitten menee semmoiselle katsojalle, joka oli etsijä. Aatelkaa, etsijä. Mies, joka oli katkeroitunut. Aatelkaa, hän lenti sinne korpeen minun luokseni. Hän kävi 3-4 kertaa. Hän tuli lentokoneella, vaan kun oli sattu semmoinen mies, että Herra oli uskonut hänelle jotakin enemmän kuin meille, minulle muulle, vaikka Jumala tunne, Herra oli siunannut häntä. 3. vai 4. kerta, hän oli viikon aina minun luona. Ja minä koin, että minä en hänestä sen paremmin häntä tuntenut, mutta Jumala tunsi ja Pyhä Henki vaan sanoi minulle, että käsittele häntä niin kuin herkästi särkyvää lasia. Ja käsittele häntä sillä tavalla, että se on ihan kaikki olento ja eräänä päivinä sinä saat nähdä hedelmää. Ja kuinka ollakaan, en muista, tässä on jo aikoina seuraako, oliko se 4. vai 5. kerta kun hän kävi. Hän sanoi, että hän on seurannut sinua tosi tarkkaan. Ja hän kertoi sanona sillä Kanadassa ollut uskovien kanssa hyvin paljon tekemisissä ja sanoi, että nämä uskovat lainasi häntä rakkaan. Mutta eivät maksanut takaisin. Ja siitä katkeroitu. Mutta hän oli seurana, ajatteli, että sinä olet Kristuksen tuoksu. Minä ajattelin, vaikka tuon miestä sen paremmin tiennyt, mutta minä ajattelin, että minä on Kristuksen tuoksu. Erään kerran hän sitten tuli ja sanoi, että minä annan elämän tälle Jeesukselle, jota sinä seuraat. Sano, sinä olet erilainen. Sen takia haluan sulle sanoa, rakas veli ja rakas sisar, ole erilainen. Elä ole samanlainen kuin joku toinen. Ole oma itsesi. Ja tuo mies antoi elämänsä Jeesukselle. Tuo mies antoi elämänsä Jeesukselle. Ajattelkaa, hän lähti sitten pois ja muutamien viikkojen päästä sain, viimeisen kerran näin hänet, niin hän oli antanut elämän Jeesukselle. Niin sain kuulla, mies, joka oli 50 silloin, hän oli siirtynyt ajassa ikuisuuteen. Ystävät, meidän tulee olla kestäviä. Meidän tulee olla pitkäjänteisiä sillä tavalla, että Jumalan armo ei edes yhdenkään kohdalla turhat. Kunnia Jumalalle. Mutta kiitos olkoon Jumala, joka kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa. Silloin kun ollaan Kristuksessa Jeesuksessa, niin ystävät, muista se, että olosuhteet eikä tunteet, eivät ole niiden vallassa, vaan ne ei hallitse sinua, vaan Jumalan sana, sinua olet vain voittosaatossa. No, monta kertaa Aulikin kanssa satuttu olemaan sillä tavalla, kun ollaan monessa rytteikössä joutuu olemaan, että ottaa vähän takki levällään aina sillä tavalla, että on kylmetetty ja on olta tällä tavalla, kun olosuhteet ei ollut niin otolliset aina. Herra on muuten varjellut, hengiseltä on tullut hirmuinen kuume. Ja me on kuitenkin meidän työnantaja, meillä ei ole pekkaspäivistä puhuttu mitään, ei ole neuvoteltu niitä. Niin on ollut sellaisia tilanteita, että me on jouduttu turvautumaan. Yhden kerran oli sellainen tilanne, että 40 kuumetta yhdelle pastorille, että voitko mennä tuuroamaan, että meillä on tämmöinen kuume, niin tämä pastori sanoi, että ei voi täyttää sitä teidän paikkaa. No me ymmärsin, että ai jaa, että anteeksi tämä eri, että oli siinä lähellä, että no ei tarvitse, me mennään sitten. Meille tuli mieleen sellainen ajatus, että elät sinä tai kuolet, sinä teet sen Herralle. Me mentiin Aulikin kanssa Jumalan eteen ja sanottiin Herralle, nyt me tarvitaan taas
sitä Jumalan voimaa. Ja kysytte, ei toisille puhuttu mitään, mennä Jumalan eteen. Me oltiin Jumalan pyhän hengen edessä noin tunti silloin päivällä, ja se annetaan tiedotustilaisuus, pidetään toisillemme. Molemmat antoi tiedotustilaisuutta. Me mennään. Oli talve, pakkasta oli ja me päätettiin, me mennään. Ei ääneen oikein päässyt ja oli hirvittävä tilanne tunne maailmassa. Valinta oli, me pidettiin mielessä tunnustusta. Me mennään. Ja ajatelkaa, kun päätös tuli, niin kuume oli molemmista poikasta. Ja me mentiin. Ja tämä ei ole ainut kerta. Tämä ei ole ainut kerta, näitä on ollut ennen. Tämä tarkoittaa, että mitä tahansa tulee tiellesi, olet voittoisa aina ja kaikissa asioissa. Seisot juurtuneena uskoon, kaikkia todennäköisyyksiä vastaan pysyen siinä tietoisuudessa, että olet voittaja Kristuksessa Jeesuksessa. Valtava tietää, että me ollaan voittajia. Me ei tänne ole tultu sitä varten, että tappelu. Me tiedettiin, että nyt se syttys tuli kolarista. Jäikö tää tunnu siitä? Nyt tää tuntuukin jo siltä, että tulet on syttynyt. Minä tuossa Facebookiin ensimmäinen tiedostelu, että me oltiin viime syksynä täällä, niin täällä oli nokipalo sillä. Mutta se jäi kesken, että nyt se tuli sytti. Tulkaa tulee tulille lämmittelemään. Jos rakkaat, ei ole sen takia, että täällä me Aulikin kanssa ollaan, vaan se, että täällä on ollut sellaisia rukkoilijoita, taistelijoita, jotka on edeltä valmistanut, taistellut näitä tilanteita, että me on saatu tulla niin kuin valmiille tulille. Ja Jumalan pyhän hengen tuli kaikesta kunnia yksin hänelle, halleluja, ylistys ja kunnia. Ja se on Jumalan tahtoinen, että jokainen, kun täällä puhuttiin päivällä, missä rukkoiltiin sitä, että pyhä henki jo vuotaa, niin ystävä rakas, se pyhä hengen puolustus, se tarkoittaa sitä, että se vuotaa meidän kautta. Se voima, me äsken tuossa puhuttaa, hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verran enemmän. Se voima, ajattele, se voima on meissä. Ajattele, se voima on meissä. Ei se ole tuolla rakennuksen takana, vaan se voima on sinussa. Se voima on sinussa. Ja se voima on sinussa. Ja se voima on sinussa ja se lisääntyy koko ajan. Ja sitä mukaan kun me uskossa omistetaan asioita, niin kuule, meidän pitää olla ihan tämän median takia niin vähän rauhallinen. Se voima on niin valtava, että minä yritän rauhoitella Veijo, että pysyvä Veijo pilttuus. Ihan totta. Jumala on tekemässä valtavia asioita. Minä katson hengen silmin, että ajattele, että Jumalan voima, se alkaa vaikuttamaan sinun kauttasi siellä, missä sinä liikut. Älä kuuntele tämän jälkeen ennen kaikuja, että minä arka tai pelkuri. Ei. Oot sinä nuori tai oot sinä vanhempi. Sinä olet Kristuksessa, niin Jumalan voima sinun kautta vaikuttaa. Uskot vaan sen, että niin kuin sana sillä sanoo, että niin kuin nämä rakkaat, jotka ottivat siellä Jeesuksen sydämessä vastaan, niin kuin sana sanoo, että kun pyhä henki tulee sinun, niin sinä saat voiman. Ja sinä tulet olemaan minun todisteni aina Juudeassa, aina Jerusalemissa, aina vähän Aadissa, ei vaan rajat pitellä. Kertaa kaiken, se on kuule niin valtava asia, että se voima vaan tulee. Se vaan kun avaat sydämesi, niin voima vaan tulee. Jeesus on tullut juuri niitä varten, jotka ovat epäonnistuneet. Ei hän tullut onnistuneita varten niinkään, vaan niitä varten, jotka kaikesta menettäneet, epäonnistuneet, sairaita, syntisiä varten. Sen tähden kutsukkaan seurakuntiin syntisiä, raajarikkoja, epäonnistuneita. Osoittakaa heille rakkautta. Osoittakaa, eläkää myötä heidän kanssaan. Minua on ruoskittu niin paljon, että minulla on jo semmoset nämä, mitkä ne sanoo, kun haava tullut, niin ne arvet, jo sellaiset arvet, että ennen kuule paljon satuu. Joten nyt tullut sen mieli, että pidän pelkkänä ilona. Kun minä tiedän sen, että tämä aika päättyy pian. Minä en häpeä evankeliumia. Kyllä on yritetty esteettä. Muutamalle paikkakunnalle mentiin, niin oli pantu barrikaadit, että ei tule kirkkoon täynnä, kuule irrata, jotta siellä oli varattu paikka sillä tavalla, että tuossa on teille paikka, niin oli barrikaadi pantu, että te ette tule tähän. Ja voinko ollakaan, niin piti vaan vähän niin kuin kytkintä nostaa, että meinaatko väliin jättää. Että se paikka, Jumala on antanut meille kaikille paikan ja meidän tehtävä on julistaa.
Ja ajattelin, että tuokin paikka oli sellainen, että oli naisten päivät, jossa Aulikki oli julistamassa. Minä Aulikin vaan vein sen julistamaan. Niin ajattele, sinne tullut henkilö, mies, viereisestä ravintolasta, umpitunnelissa. Ja kysyi, onko tämä ravintola? Aulikki sanoi, on ravintola. Tervetuloa siihen. Aatelkaa, seurakunnat on todellisia ravintoloja, juotetaan taivaallisella viinillä. Ja ajattele, kun alttarikutsu täydessä kirkossa. Ja alttarikutsu tullut, niin tämä mies tulee täysin selvinpäin sinne alttarille ja sanoo, minä annan tälle Jeesukselle, jota te julistatte elämäni. Usko on sitä, se ei mene kuule kirkkokäsikirjoitusta mukaan aina. Rakkaus on miestä eikä naista. Eikä Kristuksessa Jeesuksessa, vaan Jumala rakastaa kaikkia ja Jumala välittää ja hän haluaa nostaa ja kantaa. Jumala antoi meille sanansa, jotta eläisimme sen mukaan ja käyttääksemme sitä luomaan mahtavan ja voittoisan elämän. Joten on sinun vastuusi käyttää sanaa ja työstää sanaa. Ystävät rakkaat, tämä ei ole minun mielestä varmasti liian vaikeaa teologiaa, mitä tarkoittaa syödä sanaa. Käytän tämmöistä termistöä, että se sanan syöminen, kun lehmä syöpi heinää. Varmasti jokainen suomalainen ymmärtää ne. Ja kun lehmä syöpi heinää, niin se käpi leppeämmän ja sitten se kun rupeaa tulemaan, niin se alkaa märehtimään. Se on aivan yhtä yksinkertainen asia, kun sinä tutkit sanaa, luet sanaa ja sinä kyselet, mitä tämä tarkoittaa. Eli alat ruveta märehtimään sitä sanaa ja kun sinä märehdit, sinä mietit, sinä pohdiskelet sitä sanaa ja se silloin kun se alkaa ne hiveaineet irrota sitä sanasta sinun kehoosi ja sinun henkeesi ja sinun, niin silloin sulla alkaa, niin kuin Jappe on oivaltana asia oikein. Ei sinä kuule pysy paikalla, koska tiedät, että ainakin menekään itseni enää omaa ei. Ne voi kyllä Pyhä Henki panna hypistämään. Tulee valtava ilo, tulee valtava riemu, että ajattelen, minä elän ikuisesti. Ikuisesti. Se elämä ei pääty koskaan ja ajatelkaa tämäkin porukka, nythän minä ymmärsin, että kaikki nyt on uskossa, koska äsken julistettiin synnit anteeksi. Rakas televisiokatsoja, sinäkin saat uskosi mukaan, jos sinä uskot ja omitit sen ja uskot syntisi anteeksi, etkä ennen mene tekemään syntiä, niin sinä olet voittaja, sinä pysyt siinä ja Jumala ottaa tosissaan sen, kun me mielessämme mitä me päätämme sitten, niin me tullaan onnistumaan ja meidän tiemme lähtee silloin menemään eteenpäin ja ylöspäin. Ja sana sanoo näin, että se kirkastuu kirkastumista aina sydänpäivään saakka. Kunnia Jumalaa. Mutta nyt minä olen varmasti se ajan jo täyttänyt ja tästä on hyvä jatkaa huomenna. Halleluja. Tuletko Aulikki vähän vielä rukkoilemaan tässä, niin sitten tule siihen. Joo. Me vähän vielä rukkoillaan tässä. Sana jäi mukavaan vaiheeseen, mutta vielä yhden sanapaikan otan tähän. Filippiläis 4:18. Ja vielä veljet, niin kuin ehkä sisaret, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettava, mikä oikea, mikä puhdasta, mikä rakastettava, mikä hyvältä kuultava, jos on jokin avu, jos on jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Kunnia Jumalalle. Otetaan ne ajatukset sillä tavalla. Se on meidän valinta. Me tehdään se päätös. Sitä ei tee naapuri, vaan me otamme se ajatus hallintaan ja siihen Pyhä Henki antaa voiman siitä, että me ohjelmoidaan elämää oikeaan suuntaan. Jumalalle kunnia. Jos pilvet tulevat täyteen sadetta, valuvat ne maahan. Rakas ystävä, samalla tavalla on sinun uskosi, se voittaa varmasti, kun ne ei anneta periksi. Ja olkoon tämä ilta se ilta, että me tehdään yhdessä se uskon päätös, että me halutaan olla ne palvelijat, Jumalan rakkaat lapset, jotka vaeltavat vain uskossa, jotka vaeltavat vain siinä, mitä sanassa sanottu on. Ashokoto, kiitos Isä rakas siitä, että me saamme tulla sun verilähteellesi tänä iltana tässä hetkessä. Isä, kiitos siitä,
siitä, että me saamme yhdessä tunnustaa meidän syntejämme. Isä, me tunnustamme syntinä sen, että Isä, liian vähän olemme aikaa antanut sinun sanasi syömiseen, sinun sanasi tutkimiseen. Liian vähän olemme antaneet aikaa sille, Isä, että sana olisi tehnyt sen tehtävän meidän elämässämme, jonka sinä, Isä, haluat, että me olemme voittoisia. Me saamme nähdä sitä kautta, että tämä kansakunta olisi syttynyt jo palaamaan. Mutta Isä, tämä ilta tulee muuttamaan. Tämä ilta tulee muuttamaan kaiken sen, että me tunnustamme syntinä, Isä, myös sen, että me saadaan anteeksi, että liian vähän olemme rukoilleet, Isä, tämän kansakunnan puolesta. Liian vähän olemme käyttäneet aikaa siihen, Isä, että olisimme rukoilleet ja huutaneet ja murhemielellä tehneet parannusta tämän kansakunnan syntien puolesta. Mutta tänä iltana me toivotaan tässäkin tehdä, Isä, parannus. Ja Isä, kiitos sinun voimasi saada langeta tämän salin niin, että me saamme nähdä, että tulet syttyy tässä salissa. Tulisoitut saa lähteä palaamaan niin, että Jumalan voima saa lähteä virtaamaan. Ja Isä, kiitos siitä, että yhdenkään ohi et tänä iltana kulje. Yhdenkään ohi. Ja katso, Jumalan pyhän kello sanoa jollekin täällä tänä iltana. Katso, tämä ilta on sinulle tarkoitettu ilta. Tämä ilta on minun kutsuhuutoni sinulle. Katso, minä olen antanut sinulle valtavan näyn, valtavan työnäyn. Ja katso, minä olen puhunut sinulle vuosikausia tästä työnäystä. Mutta katso, sinä et ole ottanut tosissani minun sanani. Et ole ottanut tosissasi sitä, että minä olen valinnut sinut tähän tehtävään. Sä oot aivan niin kuin leikitellyt tulella. Sä oot leikitellyt synnillä. Ja tänä iltana Jumalan pyhänkin rakkaudessa haluan sanoa sinulle, rakas poikani, tänä iltana tee todeksi elämässäsi se, mitä minun sanassani sanotaan. Tee todeksi se uskon vaellus. Tee todeksi se, ja katso, tänä iltana minä tulen muuttamaan sinun elämäsi. Jos sinä koko sydämestäsi käännyt minun puoleeni, minä annan sinun kääntyä. Ja katso, sä tulet näkemään tämän illan jälkeen, kun se syntisäkki kaadetaan tähän verilähteelle. Tänä iltana minä tulen katkaisemaan sen kahleen sinun elämästäsi. Ja tämä ilta tulee olemaan muutosilta sinun elämässäsi. Ja tänä iltana sinä saat nähdä ja kokea, kun minun uusi voimani saa täyttää sinun astiasi. Tulet näkemään sen, kuinka minun tuleni saa syttyä. Ja tulet näkemään sen näky ja kutsu tulee astumaan voimaan. Mutta katso, minä en voi valita sinun puolestasi. Minä en voi tehdä sitä päätöstä. Se on tänä iltana sinun iltasi. Sinä päätät, ja rakas lapseni, älä suostu enää olemaan vihollisen heittokeppi. Älä suostu enää siihen, miten vihollinen käyttää sinua. Anna minun armoni koskettaa sinua. Anna minun armoni tehdä se työ sinussa, koska sinä olet herätyksen mies. Hän antoi se työnä ympäri maailmaa. Sä olet herätyksen mies, mutta tänä iltana sinä itse päätät. Onko se kutsu sinulla Jeesuksen nimessä ja veressä? Ei niin, että olisin sen jo saavuttanut tai tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että voittaisin omakseni. Koska Kristus Jeesus on voittanut minut omakseen. Veljet, minä en katso sitä vielä saavuttaneeni. Yhden minä kuitenkin teen, unhoittaen sen, mikä on takana, kurottautuen sitä kohti, mikä on edessä. Minä riennän kohti päämäärää saadakseni voittopalkinnon, jonka omistaakseen Jumala on minut kutsunut taivaallisella kutsumuksella Kristuksessa Jeesuksessa. Ajatelkaamme siis näin, niin monta kuin meitä on täydellistä. Jos jossakin kohdalla ajattelet toisin, Jumala kyllä ilmoittaa teille, kuinka asia on. Kunhan vain mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Oi Herra kallis, anna tänä iltana sinun henkesi voima vaikuttaa niin, että Herra, mihin saakka me on päästykin, vaeltaisimme samaa tietä. Ja Herra, tulkoon sinun sanasi niin meidän jalkaamme lampuksi, että me saamme syttyä sinun sanastasi ja sinun rakkauden tulestasi niin, että se tuli saa polttaa kaiken kuonan. Abora, kaare, koore, kopore, kantereena. Jeesuksen nimessä kiitos siitä, että Herra, sinä näet monia täällä, joilla on myös lahjoja, jotka sinä olet teille antanut. Ja katso, ne on monassa elämän myrskyssä, ne lahjat on aivan niin kuin hautautuneet sinne elämän munan alle, mutta katso tänä iltana, Herra, tahtoo sytyttää niin, että ne kivet otetaan sinun sydämeltäsi pois niin, että myös ne lahjat saavat syttyä palaavaksi Jeesuksen nimessä, niin että kolari on tulessa, kopore kareena, että karstat lähtevät Isän Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, että näet näitä rakkaita, joita on täällä ympäri Suomea, eri maista, Kaaporeena, siunaamme Venäjää, siunaamme Ruotsia, Norjaa. Herra, näet tämän kalottialueen, täällä me siunaamme, me rukoilemme. Herra, me rukoillaan sitä, että tämä tuli saa levitä, se saa vaan levitä, abore kantoreena.
huomenna. Jeesuksen nimessä kiitos siitä, että katso teidän tehtävänä on ottaa vastaan se Jumalan voima. Jeesuksen nimessä katsotaan vastaan se voima ja katso myös terveys, se on sinun perusoikeuksiasi. Ja katso omista usko, saat tunnustaa sitä, mitä Jeesus on tehnyt. Ota se sana henkilökohtaisesti omassa elämässäsi ja katso se tulee sinulle tapahtumaan. Kiitos siitä, että usko se mitä Jumala sanastaan sanoo. Hänen haavojensa kautta sinut on jo parannettu. Se on jo parannettu. Kantereina Gobora. Jollakin on vatsan alueella sellainen vaiva ollut ja Jeesuksen nimessä, olipa sitten se alue, jollakin on selkä ja jollakin on hartia ja jollakin on korva ja jollakin on verenkierto alueella. Kaikki nämä panette sille kohdalle, millä ne häiriöt on, niin kätenne vaan uskossa ja kiitätte Herraa siitä, mitä hän on jo tehnyt. Ja se on aivan kuin Jeesuksen käsi, Kabore Kareena. Jeesuksen nimessä Isä, mä puhun, että sinun voimasi on sama tänään kuin se oli aikansa päivinä. Se ei ole muuttunut. Sinä lähetit Pyhän Henkesi meille puolustajaksi, neuvon antajaksi, että me kuulemme mitä sinä sanot ja teemme sen mukaan. Ja Herra, kiitos, me saan puhua täydellistä terveyttä Jeesuksen nimen ja veden kautta. Halleluja, ylistys ja kunnia.